Elikkä tervehdys sitten myös niille, jotka katsoo YouTubesta. Eli, joo, ensisijaisesti livestreamin, mutta kyllä mä nyt sinne Ninja Katti kanavalle heitän myös, koska yksinkertaisesti lisää näkyvyyttä tuolle Team Wernerille yleensäkin. Siinä ei häviä mitään, plus sitä pystyy myöhemmin käyttämään sitä materiaalia johonkin sitten. Eikä sitä tarvitse säilyttää täällä koneella ja levy alkaa olla täynnä tuo pelilevy. Nyt jota poistaa, mutta joo, lähdetään peli ja lähdetään ja tehdään Vaman Areenaa. Tai no totta kai tehdään areenaa, koska Frost Festivali, mutta toi pelataan hieman ihan tavallisesti aluksi. Koska mä kuitenkin sellainen, että kevyttä alkulämpö olisi hyvä olla, en vielä tätä peliä pelannut sitten viime striimin. Ja toi... no viime striimin, se oli ottaa huomioon, kun siinä on niitä satunnaisia, niin se oli kyllä, ei se oli tänään, mutta siis aiko niin, että silloin kun viimeksi striimasin ihan satunnaisia silloin keskiviikkona, niin ensin jäikin ole pelannut tätä, joten pitäisi questikin olla, joten ei, mutta... Mutta niin, haluan ottaa alkulämmön siis ihan vaan niinku tavallisilla kimikeillä ja sit niinku ottaa niinku areenasta täydet tehot, koska areenassa olisi tietenkin hyvä myös voittaa, koska voi saada samanlaisia palkintoja kuin viimeksi, kyllä 175 kultaa ei ole ollenkaan paha areenasta. What's unlearn? No, se on jotakin jonka mä säilytän, mutta jonka mä teen myöhemmin. Are you enjoying Frost Festival? Be sure to tell Ragnaros how cool it is. Mä en like it. Keltas. Haluanko mä pitää tän questin? Se on vanilla päkki, mutta toi... Nää. Otetaan riski. Miks sä olin herit? No niin, mä voin korvata sen myöhemmin, paitsi että mä vaan tulen tekemään sen tämän streamin aikana, koska se on niin helppo questi. No, never mind. Mä ehkä suosin enemmän kuuta kuin vanilla päkki. Toi sitä näyttää, että siellä on se yksi pakka, mutta eikö saa se lisäripakka. Se on niinku, onko niiden pakko näyttää se, miksi se voi olla niinku vieressä semmonen ykkönen? Tai et voi avata sitä vielä semmonen jäinen ykkönen. Okei, okay, olemme rankilla 18, mikä on nyt vaan huono asia. Koska mä aion pelata. Mä en nimennyt tätä. Mä en muista nimet tätä. Katsotaas. Se oli toi, sillä oli piraattiluontoinen nimi, koska siinä oli piraattisynergia, mutta mä hankkiuduin siitä eroon ja mä en jaksanut, oli liian vasen keksi muuta nimiä, mutta kyllä me jotakin keksitään. No niin, tee se varkahin. Noin, kyllä. Nyt ollaan niinku täydessä liikenteessä, kun ei tarvi edes paljon miettiä. Noin, tee se varkahin. Activate. Katsotaas. Kootit oli päässyt. Okei, Antiolla. Mä voin toki näyttääkin ne samalla. Whee! Mutta toi oli päässyt toi kissa pudottana. Tää kumilenki tähän. Jos joku ihmetteli sitä rannun käsiliikettä, jonka minä tein tuolla offscreenina. No, en tiedä näkyykö se siihen facecamissa, mutta... Mutta. Liikenteeseen. Katsotaan, onko täällä tuttu ketään, mitä minä voisin tervehtiä seuraamaan. Kyllä, terveellä. Hanard on hänen nimensä. Sodoracer, juu, mä heitin sen tähän, koska miksi ei. Aika montakin syytä, mutta kuitenkin. Mä en niin, kun mä en kyllä tätä sit sen enempää muokannut siitä, että on silti edellä vähän semmonen sählinkidekki, koska tän tekin historiahan on, että oli eka varastekki, sitten oli varastekki, jossa on Teatrotle, sitten oli varastekki, jossa on piraatteja ja sit piraattisynekia ja nyt on varastekki, jossa on sitä sun tätä jossa on nimenomaan Illidan Storm Race ja sen takia Tomb Raider, mutta aina on parannettavaa, mutta se on semmonen mistä mä niinku haaveilen no, Illidan Storm Race niinku Ethereum Petlesynekia, mutta kuitenkin on se kerrottelee paikeita tapahtunut, valitettavasti ne oli silloin spellejä, jotka oli täysin hyödyttömiä, mutta katsotaan miten käy. Eli jo, no voin, mä en sano sen uudestaan, koska Woosley tuli tonne, mutta toi... Niin, ajattelin, että mä vetäisin pari matsia jotain muuta ja sitten hyppää siihen areenaan. Todennäköisesti kuitenkin pidättäydy siihen, että on vaan yksi areena, koska toi... Mä en halua huomenna ottaa kauheita paineita siitä, että mä saan sen questin tehtyä, että mä pääsen areenaan. Ei toisaalta mahdollista säilyttää kuulta. Nyt ei ole kauhean kaunista, mutta toisaalta vastasta jäljellä minioneita, joissa on jotakin. Silleen Notcycle-rikkiä, se on se pääasia. Se priest, niinku Notcycle-rikki, siis se on 1-3, se on niin vaikea päästä eroon. Hello! Kyllä, tällä kertaa on puhelimestakin chatti auki. Jei. Jos se vielä 3-2, niin tässä on jotenkin, joka kiusaa sitä, mutta toi katsotaanpas.
Vaan Massado on Rage Against Warlla. Okei, niinpä tietysti se tekee näin. Combo, combo. Joo, mä oon aika vamma, että tää tyyppi ei tapahdu. Right. Nyt jos mä saisin kompon jostakin, mitä ihmeellä mä saan kompon. Ehkä mä vaan odotan. Ja hakkaan sen obsidian saadilla. Ja toivon parasta. Toivon absoluuttisesti. Voisiko mun pitänyt puukottaa sitä? Mun olis vaan pitänyt muuten puukottaa sitä. No, tän takia mä halusin ottaa näitä ensin ennen kuin mä menen areenaan. Mä voin tehdä nää lämmittelyvirret täällä. Kyllä. Vasta se menee itse, ei mun kyllä oikeesti oo mitään paljon kompaa. Mun täytyy silti muokata tätä dekkiä. Ehkä mä pelaan seuraavaksi Discardi-dekkiä ja korjaan tämän joskus. Koska tällä hetkellä tää on hyvin sekava. Sekalainen, joo, ja tämähän on vaan yksinkertaisesti ongelma. Ei sitä muuksi voi sanoa. En mä saa sitä kompoa mistään. Thank you. Right. Suunnitelma. Toivon, että se treidaa tohon. Päästään siitä päiviltä. Voidaan ehkä käyttää obsidiansa, niin voidaan ehkä ottaa SI7 Agent. Oh no. Voidaan ehkä ottaa... oh no, SI7 ja... SI7 kompo, mutta... tilanne näyttää vähän... hankalalta. Mutta ainakin mä saan minionin pöydälle, mutta aika monella niistä on Pantecry. Oh no, 9. Okei. No mä, mulla on Ethereum Petlöä, mä voin tehdä tosta halvan. Mä voin ainakin enää ainakaan kuolee lähiaikoina, mutta. Mä voisin itse pelata tämä ja sitten ihan vaan, vaikka mä voisin kyllä pelata. Se tekee ton taas, se on huono juttu yksinkertaisesti. No ainakaan se ei saa kauheita Wild Pyromancer-kompoja aikaiseksi, mutta kohteja se silti saa. Se on se kylmä totuus. No, ainakin mä pääsen toisestakin Leatlordista eroon, jei! Right, mä ois, että kannattaako mun tehdä mitä muuta. Eli mä todennäköisesti pelaan Ethereum Petleriin ja koitan Nilidan Storm. Kannattaako mun, mun on sit 7 manaa ensi vuorolla. Eikö se vaan syö niinku salavan deathin itsensä ja sit se on siinä, että se täytyy saa välittömästi se kompo. Jos mä heitän nyt Hirja Petlerin, niin mitä meikäläinen saa aikaiseksi? No mä saan siitä aikaiseksi 1 manataa kultistin ja okei, ehkä mulla on parempi idea. Bukle, otetaan vielä enemmän. Ja sitten koitetaan Powered Glory. Tehdään näin. Let's do this. Se tuli se agentti. Ja sitten ollaan nyt huonossa tilanteessa kuin hetki sitten. Right, antaa kultisti. Joo, valitettavasti me ei saa sitä halvemmaksi, mutta me ei kyllä olla paljon mitään muutakaan saamassa aikaiseksi tällä. Joten never minden! Se olisi ihan kohtuullinen Nilian Snakeen kanssa, mutta tosta täytyy päästä eroon. Ja tässä digissä ei ole removalia, joka ei tule vastustajan klassista yksinkertaisesti. Joten tällä digillä on selvä heikko, jos mä laittan parempi minioneita. Tää kompohomma ei tule ikinä toimimaan. Se on aika vahvasti havaittu nyt, kun mä mietin tätä uudestaan ja niin kuin valaistuneemmalla mielellä. Oi, lyrä. Alas. Minulla ei ole sitä. Right. Se kuolee. Piti. Okei, okay, mikä siinä? En valita. En valita tästä sijasta. Nää, mulla on SI7 Agent. Katsotaas. Ethereum Petler. Coin. SI7 Agent. Kuukutetaan toi. Boom. Powered Glory on nykyään ilmainen, joten hauska juttu. Katsotaas, mä voin pelaa, niinku mä voin hiilata itseni ensi vuonna. Ilmassa toimessa Powered Glory ja Kate Healing Potion. Se on se meikäläisen suunnitelma tällä hetkellä. Se olisi tietenkin kauniista, että se ei vedä kauheita Port Wipeja tällä hetkellä. Tai itse asiassa voisi jopa olla, koska kuitenkin Dragonfire kuluttaa kaiken sen vuorosta ja... never mind then. You wish to live forever. Selvästikin, mä pelkään Ninefirea.
Oikeastaan noin Ralph Effect ja Illidan ei toimi yhteen. Ei oikein Priest ja Illidan, ne ei tykkää toisistaan. Illidan ja joku klassi, jolla ei ole kauheasti removalia, niin ne niinku Ralph Effectia, niin semmosia juttu. Okei, Illidan heikko on Ralph Effect, koska ne on 2-1, mutta silti. No, eiköhän me going for it. Mehän nyt haluan hiilata itteen joka tapauksessa, ettei se vetää sitä mitään kauheaa kompo-pompoa. Jos sä hankittu jostakin eron, mä pelkään tuolla paljon, yksinkertaisesti. Mä pelkään sitä paljon, mutta toisaalta sit se pääsee noista eroon, toisaalta tää jää henkiin. Mä pelkään sitä liikaa, ei se tekis tota muuten. Mä heitän ton tohon kohteeseen ihan yksinkertaisesti sen takia, että jos se hankkii tuon eron tästä, niin se ainakin toisella jotakin ja tuo. Lähinnä mä teen tästä houkuttavamman kohdeen, toisaalta se on jo 36, mutta silti. Ja toivotaan parasta. Toivotaan absoluuttista parasta, kyllä. Mä oon kovaa vauhtia teen tosta niikon Repnikon mitalia tunnusrepliikkiä, se on niinku toivotaan absoluuttista parasta. Mä sanon sen niin monta kertaa jo menneessä jossakin, mä voisin vaan jatkaa sitä niin paljon, että sit tulee jotain hauskaa. Mä apaan näin. Se on suunnitelma, ja sanon sen äänen. Obsidian saari, kyllä. Tulee Darkman ei valitettavasti ole katunia tässä tekissä. Dragonfire ei tule tapahtumaan yksinkertaisesti. Onko sillä... Sillä ei oo Holenova, sillä ei oo RF-efektiä. Illidan value! No me saatiin siitä jotakin yksinkertaisesti, mutta toi Sabarbiko ei mitään. Ja se selvästikin haluaa tolle jotakin nyt. Se haluaa siitä Innefiren. No alright, tiedätkö mitä minä sanon tähän? On oikea vastaus. Mä voidaan tässä sitten 1-1 sitten. Mä haluaisin päästä tuosta eroon. Haluanko mä katsoa Obsidian saadia siihen? Se on toinen juttu. Ollaan säästeliäston kanssa. Toki meillä toinenkin niitä. Shadow Razor. Näytä vaan Darkmenderi. Ei, se on ehkä kova minioni kyllä. Oletaan minun Shadow Razor. Haluanko mä heittää ringleaderiä? Jos nyt reellisi ollaan, niin en. Tossa on tarpeeksi lämää, että se pääsee eroon mistäkin. Mä haluan niinkun heittää syötin, että se heittää Shadow Effectia yksinkertaisesti. Mulla on Vanish ja se heitti Shadow Visionsin just. Joo, here it comes. Sieltä se tulee. Sieltä se tulee. Kyllä, se on feeling. Mä arvelinkin. Ja mä oletan, että se on sen ainoa removali siinä tapauksessa. Jei. Toi on jotakin, mutta tän takia mä selitin tämän. Ja sit toivotaan, että niitä sille ei kahta. Sitten toivotaan, että sillä ei ole kahta semmoista. Eli siltä jos on Outsenai ja sitten toinen Cycle of Healing. Mä en välttämättä halua pelata minioneita niin jälkeen, mutta on asia näin. Anti-Area Effect Tactics, activate. No, mulla on Vanish, se tekee jotakin. Ei välttämättä tarpeeksi, mutta jotakin. Katsotaanpa tänne. Poison of Madness, okei. Okay. Sillä ei ollut Area Effectia, se pääpointti. Mulla on Saku. Saku. Se oli, että se vaan, silloin kun se vaan hyökkää. Kyllä, sen ei tarvi edes nirhata sitä, mikä on itse asiassa kohtuu hauska juttu kyllä. Kohtuu on, että semmonenkin mekaniikka on olemassa. Joo, tilanne näyttää positiivisen. Se on päätellyt positiiviselta. Kevenne. Mitä kuuluu, Velen? Battle Cry. Joo, se voisi jopa toimia. Ai Power of Tentacles. Mä toimin Power of Tentacles. Mä en halua pelata Veleniä vielä. Mä haluaisin, että se käyttää Salome Deathissa ensin, vaikka tähän esimerkiksi. Tossa tulee nyt, sit tulee niitä 4-9, mitä ihmettä, mä oon 4-16 huijoon. Vaan siis toi 4-9, niin se ei voi käyttää remu, niinku, Salome Painia siihen. Eikä Salome Deathia. Ja se antaa mulle toistuvasti uusia kootteja, se on se paras juttu. Mulla on toinen tämmönen Obsidian saati, joten... Ja
joten mä en halua käyttää tätä vielä siihen. Given! Sadavisions, right. Tän pitäisi olla ihan hauska, koska siellä on Brukle. Nyt on kaunista. Nyt on aika kaunista oikeastaan. Tää niin, aika vahva comeback itse asiassa. Aika vahva comeback. Kannatti nämä säästää ne tyypit siinä kädessä sitten. Mikä on hyvä asia. Koska se tuntuu. Kyllä. Onnistuneesti kiesin area-effektin. Ja se on kaunista. Given. Mun sekä pitää nyt aseen ensi käteen, mutta never mind. Dude. Mind games. Mitä sulla on? Okei, Radiant Elemental. Tilanne näyttää kovin heikolta ystäväiseni. En tiedä, onko teillä Renault Saxon, mutta se nyt ei oikeastaan teitä välttämättä pelasta. Käyttää kuitenkin kuultimana. What will you do? Is someone injured? Saiko sä nyt yhtäkkiä sä holin oman jostakin vai? Right. No jos on mun säily hengissä, me pelaa veleni. Jäi, sen sai kootin. Niinku varjo Majef, se näyttää aika pädäs sieltä. Se näyttää aika pädäs. Me voitettiin, mikä on jotakin, mutta toi... Se on niissä sehän hyvä asia. Uskokaa tai jälkää, voittaminen on hyvä asia. Mutta toi... Joo... Uskoksen huuma, kyllä. Nyt todennäköisesti saada trupa. Ja sit voidaan mennä areenaan. Sitten voidaan mennä areenaan. Käsitäänpä sitä katsojaluku, koska meikäläinen ei yksikäisesti pysty katsomaan sitä puhelimelta. Mä en varsinaisesti ymmärrä miksi. Jotakin tekemistä internet-yhteyden kanssa varmastikin. Tai sitten se on yksikäisesti puhelimen Twitch-sovellus sulkea, sekin on vaihtoehto. Miks se nyt... Kyllä se niinku pystyy tekemään, mutta sen joutuu tekemään liian monen välivaihe kautta. Sitä syö niinku, että toi on paljon nopeampi vaate tolle. Ja se on niinku, että täytyy mennä niinku taaksepäin ja sitten täytyy mennä niinku... Okei, joo, anti olla, tätä mistä näkyy. Eikö tuolla se näkyy, että se näkyy, että useampi katsoja, mutta sekään ei pidä paikkaansa. Ja sitten kuitenkaan saa sitten listaa, ei sitä enää edes näy sitä listaa siellä. Ja se kummallina, se niinku katsojen lista, se oli siinä joskus, mutta never mind, tää on paljon nopeampi muutenkin. Fistofieroksessa on hauska olla kädessä, mutta noin kaksi muuta ei oikeastaan. Ei oikeastaan. Minä tervehdin sinua. Onnellista jääfestivaalia. Mitäköhän kuulitaan sanoa? Kyllä sä sanoi viimeksi, että Burl the Fires. Okei, questidekki vastaa questidekki. No okei. Molemmat questit on hyvin meh, joten tästä tulee mielenkiintoista. Mutta toi, niin. Kuulitaan se olisi vaan sillä nykyään, että jäädyttäkää tulee, tai jotain muuta vastaavaa. Muuta semmoista masentavaa. Rinvoss, olen kauissani siitä, että mulla ei ole hyviä kootteja kädessäni ollenkaan. Enemmänkin, että mulla ei ole tarpeeksi halpoja kootteja. Right, koinataan toi, että mulla on jotakin pöydällä. Jos mä saan kuitenkin jotain discardia, jos voi olla niin se hauska juttu. Jos mä pääsen saan sadopoltilla jotain valoita kolmemmana minionista, niin hauskempi. Right. Doomguardista molemmat pistafiraksista, se on niinku 8 lämää naamaa ja sit vielä niinku tosta, niin 13 lämää naamaa. Olis ihan kohtuu kaunis. Okei, tää on oikeastaan se mitä mä halusinkin. Right. Nyt olis vaan se jotain discordia jostakin. Se on tämän questin heikko. Se on niin järkyttävän hidas. Silloin kun sä saat viimeisen portaalin, niin paljon iloa siitä on. Sitten se portailikin on vielä semmonen, että siitä olisi syötyä Glassille, jonka niinku Hero Power ei ole nosta kortti. Se on niinku, että se on vielä niinku huonoja niinku Warlockeja, koska Warlocki, kun se on hyvä tilanteessa, jossa sulle ei ole niinku, eikä vastustajalla, niinku olla top deckki tilanteessa, mutta kun... Mutta. Warlockissa se tuntuu vähemmän. Okei, Trusive Tsemppi voimaan nirhaa tän joka tapauksessa. Ongelma on se, että mä saan niitä kootteita mä taavitten. Mä saan kyllä asiat, okei, okay, no ainakin mä voin saada Doomguardilla valoita, hän sanoi ja menettää Crew Dynamancerin Twisting Netherin. No se nähdään pian. Se nähdään pian ja se on ihan vain luonnollista tälle tekillä kyllä. Reinforce!
Aluksi käyttää... Ei sitten. Right. Haluanko mä edes pelata Doomguardia? Se on muuten hyvä kysymys. Takia se on VT8 Antiolla. Right. Mä sain toisen sellaisen. Aivan, mä sain kohteja siitä. Aivan. Se kertoo siitä, että mä en ole paljon pelantaneekin. Eli joo, aivan. Mä en ottanut huomioon sitä kumpua tietysti, että mä myös saan kaksi kohteja tilalle. Se oli vaan, että mä huolehtin sitten, mä saisin, en menisi molemmat pistot jaakset, koska niitä on silti ihan kaunista kautta remove-valinnat. Sen okei, okay, muuta ei näin. Fissas vieraksessa olisi 10 kertaa pahempi kohti ja se ei voisi osua vastustajan naamaan. Koska se on aina 50% vähintään. Se itse asiassa voi kertoa sen. Avengin Wrath, okei. Okay. Kultainen sellainen, en ihan komia. Minä fanittaa tämä kohti, mutta ei ehkä tämmöisessä tilanteessa. Jei se päästä eroon tosta, mutta mitäs siitä sitten. Dynamancer, go. Poultry task. Okei, hauska juttu. Mä en tiedä kannattaisko mun oikeesti pitää Lord ja Raksasi tässä tekissä. Toisaalta silloin kun se tulee, niin silloin saa kaunis. Joten ehkä sen jotakin. Ehkä se on riittävästi. Lyödä sitä naamaa, meidän taholla kai Felhande. Fist of ja Raksus. Juu, ei ehkä kuitenkaan. Joo. Ei tätä mä ensin. No never mind then. Koitetaan päästä siitä eroon ja toivotaan, että sille ei ole kauheita kompo. Juttu on, että niin kauan kun se ei ole Renault Saxon, niin mulla on Fist of Firaxus ja Fist of Firaxus. Joka voi tietysti aina tehdä kauhean niitä asioita, mutta se voi myös osua sille vähän rekryttiin tietysti, koska se saa niitä aika paljon. Sen questi ei kyllä oikein ole edennyt ja mä en oikeastaan voi syyttää häntä siitä, koska sitä on oikeasti aika hankala saada toimimaan kunnolla. Spiked Steed, right. Katsotaan pysäyttääkö se meikäläistä. Toinen menee meikäläistä joka tapauksessa. Eikö se touhua termes? No nyt se ainakin osa sen naamaa. Mistäks me meid? Mistäks me meid? Consecrate. Okei, mä olen huolissani. En kyllä ole nähnyt, oikeastaan sille ei voi olla Renault Saxon tässä tekissä, koska... No toki sillä voisi olla se, mutta asia ei toimisi kyllä mitenkään, koska se yksinkertaisesti vaatii niitä puffeja niin paljon. Toki Paladinilla on useita erilaisia puffeja, mutta se vähän niinku taivittaa ne kaikki, jos sillä mitä toivoisi itse, että se quest ikinä valmistuu. Katsotaan miten käy. Kuitenkin kannattaa ottaa huomioon, että täältä tulee kuitenkin se Summon Random Minion Discovery, joten. Kaudas nyt se hilaa itseään varmaan. Jäi kuudella, mutta pelastaako se häntä sen enempää? En usko. En vaan mä itsekin taida tulla siihen tulokseen ihan just. Right. Olen koko vielä kameran keskellä. Olen, mutta toi kamera itsessään on tyhmästi tuolla. Uppista. Se väli tekee noin. Noin, nyt se on vähän paremmin. Vai tuut. Rai. No the Burning Legion! Boom. Right, arenaan. Kultainen sukkupus, Kyllä, mitä toivisin palkinto siitä, että voitit Discara tekillä. Right, no voidaan itse lähteä taittaa sen vielä sinne, kun mä muistan. Sukkupus, kultainen, wow. Oliks ne automaattisesti kultsii? Hetkone, terveellinen harrastus. Ei mulla ole sukkupussia. Ai on, kun toi mun ainoa deki on sukkupussi, koska sukkupussi sukee kohti ilman diskaan tekkiä. Right, arena, go! Toivotaan parasta.
Absolutista vasta noin, okei. Have a win on me! Jäi! Majev. Katso, mä haluan voittaa. Majev. Motlukker. Kyllä. Toinen Motlukker. Otetaan toin piikoda sen sijaan. Assassinate. Kaunista. Backstab. Jäi. Psychotron. Mä saan jotakin. Toisaalta niin on Molok Tidehunterikin. Tästä vaikea päästä vaan. Peasant Assassin. Kyllä. Stormy Champion. Siellä on valoita kyllä. Igneous Elemental. Joo, otetaan Igneous Elemental. Sive. Okei. Okay. 100 kohtia. Sifte Serosvaama. Joo, en mä voi taata sitä, että... Ei mulla mitään maistus satoa. Okei. Okay. Sifte Serus. Se on joustava. Black Reaper, go! Bog Reaper on vielä parempi. No, Master Sword Smithi. Todennäköisesti. Voidaan antaa jollekin jotain jätäkki. Taki, okei, okay, antia. Mä haluan. Ehkä sieltä kuitenkin se piraatti oli parempi, mutta... Tseni Pelou, okei. Okay. Sieltä voi tulla pelottavaa kamaa. Luotusagentit. Otetaan ne. Sivemun Guardian on 4 troppi. Sillä on Divine Shade. Volatile Elemento. No se on pelottava kohti kyllä. Siitä on hankala päästä eroon kustannustehokkaasti. Master of Disguise on 4-4. Midnight Trekki, mä en halua laskea sen varan. Otetaan toi toinen Stompini Kodon. Nyt alkaa olla viikaa 5 troppia sitten jo. Fletchling. Okei, se on mahdollisesti kauhean OP areenassa. Quillite Trekki, se on Katraja kyllä. Okei. Okay. Annetaan Katravi. Tässä kyllä parhaan esitet siitä vaikka on paitsi jos kasia tyhjä toppia kasen eri apa näin. Storm Defender. Jullaa, totta kai. Megasaur. Summoner, siitä voi olla vaikea päästä eroon. Hallucination, kyllä. Se on joustava. Toisaalta Defiaskaan ei kyllä ollut niin paha kyllä, että ehkä sen, ehkä olisi pitänyt ottaa Defias sen sijaan, mutta no kuka sanoi, että me ei voida ottaa Hallucination ja 20 koottia sieltä. Eknopper on vammaa parempi kuin Tentacle. Vanish on napsut potentiaalisesti brutaali. No enemmänkin hengenpelastaja. Shadow Strike. Siinä on removalia. Siinä on removalia. Laita Shadow Strike, koska se on niin vahva. Se tekee niin paljon. Mä en halua ottaa kyllä Brightless Scouttia. Kidnapper on vaan niinku katastrofi. Ja sitten niinku Megasaurilla on paremmat statsit kuin Kidnapperilla. Kattapa tekee ainakin healingiin, mutta toisaalta Teltifog on 3 troppi, mutta... Dragonhaakki, me tarvitaan jotain raskaan sarjan tyyppejä kuitenkin. Vähän enemmän. Mä en halua ottaa töitirattia, mä en halua hävitä matsia siihen. Otetaan toinen Peasant Assassin. Right, ei paras arena teki. Ei paras, ei ollenkaan, mutta katsotaan miten käy. katsotaan Doskaapi se. Oho. Ei mitä. Minä siis sanoin jotain äsken, mutta sen mä tajusin, että se ei itseasiassa pidä paikkaansa. Never mind! Menes kerran mikä se oli. Hohoho, pidän tätä jännityksessä koko loppuelämänne. Hohoho. Diol on vasta sen nimi. Lead Speakilla. Stormy Champion, Vanish. Ei mikään näistä. Kyllä. Ei. Ja ei. Näin. Kotlet Oracle, Visas Flessing. Ainakin on parempia kuin 7 droppia niin edespäin. Okei. Okay. On, okei, mulla ei paljon 2 troppia kyllä yleensäkään. Se on kyllä totta myös se. Tässä teki se liian vähän 2 troppia, se on se ongelma. Mutta ei siinä Peasant Assassin, muahan todennäköisesti kuitenkin koinaa mieluummin tää Creeperin ja toivon, että sille tuli pallota mitä. Right, tai Frostboltia enemmänkin. Frostbolt oli se pahin. Joo. Ei Peasant Assassinia, vaan tää Creeper. Voidaan hidastaa sitä. En mä tiedä, oisko mun kannattanut pelata tai Creeperia. Se selviää Frostboltista toisin kuin nämä kaksi, joten kyllä itse asiassa. Bubbling Book. Älä sai se Frostbolti. Ei, se sai Gastropodi, joka on pahempi. Right. No never mind then. Haluanko pelata Igneous Elementalin? Mä voin heittää sitä puukkoa ja Assassinia ensi vuorolla. Oon mä pahempaakin nähnyt.
Taas, taas. Etan aika paha. Fleshlinkoille kun nopea OP. No, se nyt ei postumista edes kannattanut, koska... Gastropod. Miro Entity. Se on hyvin mahdollinen kyllä. Nyt otetaan Hallucination! Paljon maa. Ja Stonehill Defender. Outovit! Mä pelasin siinä väärässä järjestyksessä, mun ei seka pitänyt vielä tuolla, mutta... Primordial Drake, Abomination. Abomination? Abomination. Abomination. Primordial Drake. Jep. Taktinen virhe. Mä eisin voinut päästä tosta eroon. Mä eisin voinut siitä päästä kaunisti eroon. Right, ei kauhean nätiltä näytä. Näyttää hyvin hankalalta. Ja näyttää siltä, että olen alakynnessä, mutta... Eiköhän tästä selvitä. Ainakin pari vuoroa. Oh no. Frostbolt. Joo. Tota mä vähän pelkäsinkin, että sieltä tulee kauhea tommonen. Toi oli kyllä virhe häneltä. Godlight Oracle, go! Jos se kopioittee sen, niin ainakin se vaan 2-2. Ei sitten. Joo, assassin. Make my day. Den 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 den. Avian Watcher. Milloin viimeksi näit Avian Watcherin? No meikäläisen yksinkertaisesti, onko mulla se? Aivan, tää ei syö sekreteitä, se olisi juttu. Right, Goodbye. Mulla on Murloc. Right, kuukaudella tätä näin. Ehkä mun olisi pitänyt heittää tää ensin. Okei, koska mä voin antaa sille ehkä Divine Seed. Kyllä, Value. Minkä mä haluan antaa sille? Divine Seed. Go! Jep, mä tein virheen. Ja aivan mikä myös on virhe, se että mulla on 12 sella. Gluttonous Syös. No! Can I light your fire? Flame Gullet, noin! Aha. Ei näytä kauniilta. Tonttia kiitos. Crap. Haluanko mä säilyttää polymorfin? Se voi maksaa mulle mun elämäni. Tehäs näin. Kokeillaan tohtori kolmasta. Kokeillaan tohtori kolmasta. Kokeillaan tohtori kolmasta. Katsotaanpas. Au. No, mä oon jo kaksi selviytyjä. In before death. Sweatsmith. Spam mitä? Mikäs siinä? Spam mitä ne heitetään Storming Champion. Toivotaan, että sille ei toista flamestrikea. Spam mitä ja toivotaan, että sille ei toista flamestrikea. Se käytti yhden. Toi on 5-4. Se voi joko, ehkä mä suosisin mieluummin 2-2, mutta... Tai 2-1. Ei 2-2. Mut katsotaan miten käy. Koska jos se ei päästä näistä eroon, niin Storming Champion on kaunis. Hyvä. Apua. Help. Save my ass. Right, Behold the might of Stormwind! Stormwind! Hän on maagi! Hän on maagi! Hän on maagi! Hän on maagi! He's a mage! He's a mage! He's a mage! A maage! Missä liito on missä vaiheessa? Right, vastustaja vai? En tiedä. Niin vastustaja, kai. Joo, en kai minä nyt. Gluttonous Zeus! Secret! Toinen secret! Haluanko me edes pelata minioneita? Do I even want to do that? En välttämättä.
Se olisi hyvä selvittää ne molemmat. Stampede Kodo. Se ei niin rahaa Stormin säppiä, niin... No okei, okay, never mind! Right, mä en voi ottaa sitä riskiä, mutta mä halusin silti, että... Kos siinä on se juttu. Se olisi pitää katsoa potin omaa selin jo ehepäin. Niin mä halusin heittää minionin pöydä. Se on 3-5, mä menetään patlikaan, en toivottavasti mekailu sitä tällä tavalla. Sitä mä tarkoitin. Right, Molten Reflection, okei. Okay. Se vaatii vähän hommia. Paljonko meidän spelt vai meidät vaikka en vaan mä. Hengelläni on aikaraja. Right, tossa on Dragonhawk. Tee sille jotakin. Tuossa on muutenkaan päivä. Thank you. Thank you. Yes. Well played. Ilmeisesti sillä ei oo... Mikähän se sit oli? En mä tiedä, oliko se joku toinen counter-speli vai oliko se sitten toi... toi niinku spellbinder tai jotain muuta vastaavaa. Ei ainakaan iceblocki sitten, jos se käy konsiidas, koska sillä olisi hyvin sitten ollut säänsä saada se tulipallonsa. Oh, ikkunakin, yes. Ikkuna oli auki ja siellä oli terassi, kyllä. En ehkä ottanut sitä huomioon. Nähdäänkö se selkeä ollut ketään muu kuin pikkuveljemme Tantiolla? Johnny Below, Central Megazord, Backstab. Right. Haluanko sä yrittää Backstabin? Kyllä itse asiassa. Se voi antaa mulle puolet kontrollin. Eknapper, Backstab. Okei, okay. Saan jotakin. Se on jotakin. Vanish on me, mutta ainakin mulla on 3 droppia. Mut 2 droppia on enää parempi, mutta toisaalta 3 droppia on keskimäärin se halvempi. Ainoa ongelma tuossa ikkunassa kiinni laittamisessa se, että tää tulee aika kuuma aika nopeasti, mutta never mind. Ovi kiinni ja aurinko paistaa ja tietokone on tämmönen kauhean mytikkä syviten. No niin, se nyt paljon mä näen, mutta... Backstab. Mä en halua, että tuolle tapahtuu mitään. Mä voin tehdä backstabin myös ensi vuorolla, se on se juttu. Right, plus Mistanos. No joo, ei kuulosta pahalta itseasiassa. Jos se... Ei, mulla on koini valitettavasti, mutta jos se koini on varliideri, mä olisin pelän Plummit Sanosin, niin sitten backstabin. Se olisi jo kohtuu päätös. Mulla on Grader, no totta kai se saa murkki sen eikä... Areenassa. Backstab. Haluanko mä pelata Sanosin? Se on tämmöllä kootin. Wow. Tuli eka kerta, kun mä näin sen uuden efektin. Se on sillä niinku, se on niin rannun, kun ne antoi Deathwingille uuden animaatio. Okei, ilmiselvästi, totta kai. Mut se on niinku, ne antaa Bloodmage Stalnosille. Sä sanoit, what? Sä sanoit niinku, et joo, Bloodmage Stalnos vaan meistä kaipaakin. Omeletit on mukavia, ne on maukkaita, ne on herkullisia. Milloin viimeksi sain omeletin? Miljoona vuotta sitten ehkä. Ei jos se koskaan. Okei. Okay. Corrupted on hänen nimensä. Hän on korruptoitunut. Ohoho. Ei niin. Right. Fireball on Phoenix out. 2 tai vähemmän. Volatile Elemental. Ja Assassini. Olen epävakaa! Siinä olisi aika kaunis toi Maelstrom portaali, mutta toi toivottavasti ei. Toivottavasti se ei sanonut Maelstrom portaali. Okei, okay, Lightning Strike. Okei, okay, mä ehkä selviän hengissä siitä, mutta toi Maelstrom portaali. Liikaa valoita, aivan liikaa valoita. Come at me! Se ei hyökännyt mun naamaan, joten se liian Maelstrom portaali. Master of Evolution! Okei. Okay. Ei paha. Ei paha. Goodbye. Not mess with me. Olenko mä pelata Master Disguise vai Taki P?
Master of Disguise on 4-4. Se on 4-4 kuule. Se on jotakin. Se on jotakin. Toki mä olisin voinut käyttää puukon siihen ja sit se Raptor Cursingissa, mutta toivottavasti mä en kadu tätä. Ehkä mä olisin pitänyt jättää se Raptori parkahenkiin ja heittää tai Creeperi sen sijaan, mutta liian myöhäistä. Minä tulikin. Okei, kyllä se nyt kannatti sitten, jos tämmöset, saa tämmöset treidin aikaiseksi. Koska sitten jos vaan hakannut mut tai Creeperi, niin Sadolla Strike en vielä. Blade ready. Resummonit. Sitten tulee 1-4. Okei, se voi toimia jopa. Se on kuitenkin 3-3. Ja jää henkiin, tää 4-4kin. Hankkiutua totemista eroon, koska se on samaani. Se yksinkertaisesti on samaani. Sillä voi olla Bloodlusti, sillä voi olla jotakin, joka buffaa totemeita ja muuta vastaavaa. Niin mä en ota sitä riskiä. Sillä kun mä voin välttää sen. Lava Burst, okei. Okay. Right. Toivotaan, että sillä ei ole Lightningi. Eternal Sentinel. Okei, okay, hauska ääni-efekti. Dark Creeper. Swordsmithi. Kukko. Swordsmithi ja toi Dark Creeper ei ihan komia kyllä. Se ei oo ollenkaan hassumpi. Se synergia näiden creepereiden ja Swordsmithin välillä. No yleensäkin elementaalit ja pysyvät attack buffit on badass, mutta toi... Tää on ehkä halvin sellainen, kun voi pelata niinku jos tässä lyhengisessä pelat on, niin sillä voi niinku jopa niinku treidata jotakin sillä ilman, että vastustaja tekee se. Onko right? Mielenkiintoinen ajatus. Right. Täytyy pitää mielessä, että sieltä tulee se pelottava 1-4 lohikäämme. Ai niin juu! Se ei ole 5-4, ei edes 4-4, vaan se on 1-4 lohikäämässä. Se oli hyvä value siinä mielessä. Että vaikka se heräisikin henki sieltä, niin sillä on vaikea saada mitään aikaiseksi. Spirit Claws. Totemi RNG. Ei toiminut hänelle. Swampusi. Snyft. Evolve. Alright. Mä ostan piilikodo. Ties näin. Come on! Come on! Come on! Noin! Ei näin! Hyllämö ihminen! Ei näin! Corrupted! Right! Skate Nightmare! Se saa ton tuota henki, mitä ikinä on. Ei kun mitä ihmettä sä horiset, hyvä ihminen. Right! Shadow Strike kutsuu kyllä. Vedä tästä meidän saa taunttia pystyyn. Haluanko mä heittää sivin, niin mä saan koutin? Kyllä, on oikea vastaus. Igneous elementoi kyllä. Kyllä taas keskittyy taas. Mine! Sinun pitää käyttää koini, en mä sitten mihinkään muuhun koini. Ei, mä voin käyttää sen Assassinate ja Vanish. Niin pitää tietysti. No jos sieltä tuli joku... Ei, Vanish ei toimi. Big Time Racketeer! Hello. Sitten se tekee ton. Sitten se on kyllä aika henki hieveissä. Tontti totemi. Ei. Siinä on 5-6 lämää. Siivitän se ruus, ei ole kaunista. Okei, heitä toi tohon. Se ei kyllä ole lähiaikoina pääsemässä näistä eroon, että ehkä mä valmen sitä naamaa. Mä raavitaan sitä. No joo. Joo, tää voi tosta, et se ei pääse tosta eroon. Kyllä, ei se saa jäätäkkiä. Ihan nättiä, ihan nättiä. Syfteessä ruus. Sieltä voi tulla mitä tahansa. Sieltä voi tulla esimerkiksi... Leroy Jenkins. No niin, siinä oli mun imitaatio ennen, mutta... Mä vähän niinku keskeytin se. Ennen kuin sit tuli liian nostuttua. Corrupted, mitä ajatte tehdä? Totemi call. Jäi, hiilin totem. Totemia ranke ei ollut hänen puolellansa tänään. Ja nyt sanois vähän, että nöö mee. Right. Hän ei sanonut seppu kommatta suullista. Well played. En tiedä meneekö vähän niinku liian jo niinku...
mikä, mitäs se kääntyy, mitäs se kääntyy, mitäs se säätyy, säätyy, käätyy. Ootas, mun täytyy miettiä, kääntäjä. Kääntäjä, kääntäjä, kääntäjä. Mä tiedän englanninkielisen ilmaisen, mutta en kyllä suomenkielistä, jos nyt ihan rehellisiä olla. Eli... Moobit... No ei ehkä ihmekään. Meni vähän liian sairaaloiseksi kyllä, jos nyt puhutaan koko ajan seppukusta. En mä halunnutkään niistä aiheesta tonne puhelimella näin. Ja... Niin. Sairaaloiseksi. Ei se kyllä oikein, ei se oikein. Ei se oikein ole sama asia kyllä, sairaaloinen ja morbid. Niitä vaan käytetään eri lailla se yksinkertainen asia. No okei, pidetään presentissä sen, koska se kaksi droppia se voi kuitenkin olla siellä aika pitkään piilossa. Hyvällä turilla. Katsotaan puhelimella nopeasti. Pistä yksi juttu. Jup, mentos liittos. Hyvät ihmiset. Hetki menee. Hetki menee. Go ahead. Right, kommentoiti jatkukoon. Takri perässä, säilytetään assassini tuolla. Täytyy vaikka johtaa yksi viesti. Right, no, about näin. Kaivetaan Twitch taas esiin tuolta. Nyt yhdistetään, katsotaan missä sinko mitään todennäköisesti en. Jep, sitä epäilinkin. Right, Pyrni on vastaisten nimi. Cultmaster, okei. Okay. En mä tiedä. Kaikessa yleisessä nyt ei ole kauhean niin kaunista kuin kuitenkaan. Aloin puukottaa sen ja heittää volatile elementaali. No volatile elementaali olisi vähän liian helppo. Silvermoon Guardian. Ja ravi tästä naamaa sen sijaan. Eli sillä jotain sarkea, jotain tuntuu spooriin, niin se ei oo saamassa sen pakotte. Niinku muistatteko vielä niinku ajan, jolloin Cultmasteria pelattiin? Mä muistan, se oli aika suosittu silloin joskus. Silloin oli niinku tuntuu spooriin naama ja muut vastaava. Siis se oli niinku Agrohunteri, niin se oli se juttu, että siinä oli Cultmasteria siis kaltraavia, mutta toi niinku Bussardin lisäksi vielä se vaan ultra kaltrais, niinku ultra spämmiminen, mutta niin. Unleash the Hounds. Right, oli erilainen silloin, ai niin juu, no ne vaan mainit anti olla. Millainen Unleashed Hounds se alun perin oli ennen Neffi? Sehän muuttui oleellisesti. Mä en enää muista. Oh, kuitenkin. Historia muistin ei kuitenkaan ole niin täydellinen kuin ehkä olisi kuvitellut. Peiset saa sinne, ei ehkä kuitenkaan. Ignaeus Elemental. Jep, mä avasin. Ei, en avannut. I didn't. I was lying. Mitä mä haluan tehdä? Pelataan toinen assassini ja toivotaan parasta. Ei. Mun ees pitänyt säilyttää se kädessäni. Good masterpiece on se Hans. Ootas nyt. Unleash the Hans ja katsotaas. Unleash the Hans. Eiks siinä ollu joku juttu? Se oli yksi mana, aivan. Ei kun hetkonen, ei se oli Unleashed Hounds, give your beast plus one attack and sake. Ajo, se ei meidän mietin sitten niinku ihan originaali kompo, mutta joo, Cultmaster ja Unleashed Hounds, se oli se juttu sille jossain sinne jälkeen, kun ne muutti sen, mutta... Joo, se oli aluksi erilainen kohti. Joo, jos me mennään vaan historiasta eteenpäin ja pelata jotakin, no tää ei nyt ole kauhean kaunista. Näin. Ja pelataan sitten Kadestrakon hakke. Mä en halua pelata Volatile Elementaali vielä.
yksinkertaisesti siksi, että se voi vaan pingata sen ja kappasii meni mun kaksi mana. 4 kertaa, noni. Okei, kyllä mä pelasin tästä peliä silloin, kun se julkaistiin, mutta en mä sitä kauheasti kyllä sillä pelannut, mutta mä muistan, että se Hunter-dekit. Se oli se vanilla. Kukkikemist! Mun ehkä myönnettävä sen verran, mä haluaisin Teskanille, että mä muistasin vanillasta enemmän kuin mä oikeesti muistan, mutta voin mä silti aina yrittää välillä. Fire Blast! Vammaan Dragon Hakke. Voin mä nyt yhden heittää ennen kuin sit tulee mitä liikaa tästä faalista. Ennen kuin mä menen tänne molemmat sit oman takana. Mä sain ton puukon mun kädessäni. Siksi, koska mulla on kallista kamaa kädessäni. Right. Vastustaja ei ole pelannut paljon mitä kohtia. Se saa mut epäilemään. Epäluuloiseksi. Frostnova. Well played. Godlight Oracle. Okei. Okay. Sitten Megasaur. Ja koitetaan saa tauntti sillä. Tontti sille, kiitos. Lalalala. Ei sä päästä pääse eroon. Okei, okay, Flamestrike olis kaunis hänellä. Sen takia se on päässyt ottaa niinku maankin niinku arenassa. Removali ja Flamestrike. Kyllä mun on pakka avata sitä ikkunaa. Onks siellä ihmisiä? Ei, kyllä mun on avattava se ikkuna, koska muuten mä paahdun elävältä täällä. Fireblast, mitä se teki? What did it do? Se löi Nestirokki siihen, erinomaista. Amazing. Stone Defender. Volatile Elemental. Heitetään eka Defenderi. Muzruk. Oh, you know. Black Ball. Sovi antaa jotakin. Eggnapper. Toivotaan parasta. Tää on aika hakard. Osruk. Se on aika epämääräinen, sitä mitä tarkoitin. Hakard on se toinen ilmaisu, mutta toi sekin on englanniksi. Ehkä mä jotenkin selvitän tästä. Mä koitan saada voi tälleen meitä vai... Mä pelasin joka tapauksessa, mä oon 50 tauntiin. Kiitos! Mä en valittaisi siitä. Ei paras, mutta toi tietenkin se 5-15 on parempi, mutta 50 on aika suuri ruumis kyllä. Aika suuri ruumis pöydällä. Right. Mitä tulee minun vastaan? Uusin healer, right. Nyt on vähemmän kaunis. Eikö se löytänyt johonkin, aivan. Joo, tossa käy noin. Stormin champion. Sitten tulee 2-2-2. No joo, ehkä mieluummin Nosruk, koska mä urosin sen jo. Muuten Reflection, joo, kyllä mä nyt heitän sen Nosruke sitten. Ihan vaan, et sillä olisi kauhean aika päässä sitä eroon. Stampinin kodo. Mä haluan sitä vielä. Okei. Okay. Antio. Hei! Tähän niistä viisella. Ei noin. Ei noin. Noin. Keskity. Keskity taas. Keskity, Jeremias. Keskity. Fokus, hyvä ihminen. Viimeksi piti olla kauhean väsynyt ja sitten olikin kauhean hereillä ja nyt piti olla kauhean hereillä ja nyt on kauhean väsynyt sitä. Se on mun tekosyni siihen, että noille tolle misplayille just. Koitetaan välttää niitä vastaisuudessa. Tämä matsi on kestänyt liian pitkään. Come on! Mä olen voittanut jo 2 kertaa. Okei. Okay. Kevyt dementi oli silleen niinku, että hetkinen, olenko mä voittanut vai hävinnyt? Mä voitin 1 kerran sen verran muistanut. Mä en toista kertaa mä en muistanut. Tilanne näyttää heikolta. Se on se iso juttu. 2 stampiini kodoa. Okei, okay, se on yksi keino. Joo, heikolta näyttää, todella heikolta.
No niin, 200 pidi kato. Mitä muutakaan voin? Molemmat kuolee, mutta ainakin yksi treidaa. Ehkä. Right. Blizzard! No! Nein! Se tarkoittaa, että se ei välttämättä reidata, mikä on ehkä hyvä asia. Se vaan tarkoittaa sitä sitten. Meitähän haluaa löydä minun naamaan. Mä voin käyttää assassineita, mutta... Sitten heittää Eijan pöydälle. Koittaa saada jotenkin aikaiseksi. Mulla on Vanish tässä dekissä. Vanish voi vielä pelastaa meikäläisen. Se voi vielä, koska tää on 5 mana minion, tää on 5 mana minion, no oikeesti sais silti kaksi niistä mukaan. Rannan viestejä lisää, okei. Okei. Okay. Alright, no ainakin toi hiilaama. At least you heal me. Mä ehkä pelaan mieluummin Eijan tässä tilanteessa, koska mä pääsen tosta eroon muillakin tavoilla. Mulla on vielä helaa, mä voin käyttää muut lukee johonkin vielä pelottavampaan. Mä saan myötä sen kolmin. Ja mä saan siitä myös sen toisen kolmin sitten. Ei mitä. Right, asioita tulee vastaan. Tuleeko niistä pelottavia? En tiedä. Eldritch Horror. Nää no, on jotakin, johon mä voin katsoa Matlukerin. Se oli se suunnitelmakin. Fire Blast. Okei. Okay. Hän on vähän sillä tavalla, että miten minä teen. Yeah, no fun. Tää menee vähän hankalaksi kyllä suoraan saatanaan. Olkaisin meillä paljon vaihtoehtoa, koska muuten tää palaa elävältä. Tää palaa elävältä muuten, häiritteekö se niin paljon? Haittaako se? Ketä? Sinua ja... Noita kahta! No okei! Okay. Ventus liittus! Joo, mä vähän niinku ajattelin, että se oli ainoastaan mun angstaavaa murrosikäinen veljeni, eikä ketään muu, mutta kappas, se heitti niitä kahtakin, koska... Sillä on paha tapa saada ne tekemään sama asia, koska nää on niin nuoria. Okei. Okay. Attack! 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 Twitch. Okay. Yes. Itsekin on auki. Avasin oven. Mä just tajusin, että jos ne kolme ihmistä on täällä tuolla ulkona, niin ne ei ole täällä yläkerrassa, joten ehkä selvitän tällä tavalla sitten. Katsotaan, kuinka pitkään toi kamera ne ottaa, koska mä en joudu... Eikö se ottaa aivan, kun se on tälle 15, niin se ei saa soltaa... Okei, joo, ei mitään vaaraa siitä, että joku sivullinen joutuu siihen. Koska sivulliset ei tykkää vanittaa sitä asiaa, että ne joutuu kameraan. Okei, Stormy Champion, me voidaan selvitä tästä vielä. We might just survive. Otetaan riski. We are taking risks. Mulla on myös, nyt myös se vanissi mun kädessäni. Demented Frostcaller. Voi olla huono asia. Virgin Kreiser. Okei. Pahempaakin on nähty. Vaitetaan sinne sen saa sen sieltä sitten pian, mutta... Niin, Vanishi. No Vanishi. Haluanko mä käyttää Vanishi? En mä saa mitään näistä takas pöydälle, se ongelma. Se olisi tavallaan älykästä päästä tästä eroon, mutta...
Mä siis yksinkertaisesti mä treidaan tän tohon, enkö tota. Joo. No joo. Ei tehdä siitä niin haavoittuvasti sitten. Pitkitetään vähän, heitetään Psychotron. Se on nyt 4-5 tonkilla Divine. Jos se nyt saa pyroplastia käteensä, niin voi olla ihan ok. Ja sillä ei ole kahta tulipaloa käteen, no siis käyttänyt ne jo. Tai sitten sillä on vain yksi tulipalo ja nyt se sai toisen. No se nähdään pian, koitetaan saa se hengiltä. Secret, right. Ihan katsotta. Ehkä mä vaan saan sen hengiltä. Pelataanko riskillä? Vanish? Houkuttaa. Well played. Mind games! Mind games! Joo kyllä. Mä elättelin sitä edes sen maata toi, jos se olisi ollut toi Ice Blocki, minkä mä ajattelin, että se olisi, niin mä toi olisin tehnyt silleen, että mä olisin ottanut Vanishin ja sitten tohtori kolmasen pöydälle. Jos sillä olisi tullut sen removali tai tauntti, niin mä olisin voinut saada sen sitten hengiltä, mutta se ei onneksi ollut sitten tarpeellista lähteä kikkailemaan näin. Areena jatkuu voitokkaana. Hyvin voitokkaana itse asiassa. 5-3 vai? Ei hetkä, me ei 4-3. Eipä hetkä, kuimmat voittaa. Wins 4, no niin 4. Niin mun, aivan joo, 4, kyllä. Right. Homma jatkuu epämääräisellä dekillä. Se ilmainen voitto on hauska juttu. Se on todella hauska juttu. Ziv ja sen, se, että useamman tiimisen pelaa areenaa, niin se on myös hauska juttu. Paljon enemmän ihmisiä, jotka eivät ole karaistuja veteraaneja, muuten asia näin. Hail! Spanky! Mä pelkään tätä nuolta aika paljon. Koska mulla on puukko. Krokue on vaan niinku huonoin niinku toi hunteri vastaan ihan vaan sen takia, että koska krokue ottaa niin paljon lämmää ton puukon kanssa hakatessaan. Se on kuitenkin hyvä idea yleensä, mutta sit sä niinku, että siin on suurempi riski joutuu liian matalalle lähellä. Xarilla on todennäköisesti päivän ohjelmassa kyllä. Voin ehkä pelata voi olla tällä elementaalinen ensi vuoro, koska kuitenkin kyseessä on hunteri, sillä ei ole hiiropaveri, joka tekee lämää, joten mä voin saada sitä riittävästi valueta. Mä en halua käyttää kuinia, niin se on se mun pointtini. I'm unstable! Carrion Crab, joka on voimakas, apua. Too strong. Stone Heat Defender on ihan hauska counteri kyllä. Joo, tehdään se. Tää Creeper olisi ollut vielä parempi, Jeremias. Se olisi ollut niin paljon parempi. Okei, okay, sitten improvisoidaan. Don't mess with me. Vee! RNG, RNG, kyllä! Amazing. Se sai aika paljon valoja tosta toi... mikä sen nimi nyt oli, Troppi Beast Racerista, koska ihan vaan +1/+1, niin sitten 3/6. Ei ole paha statline 3 vanna minionilla, mutta on asia näin. Muuten on se näin. Mitä teen ensi vuorolla? Mahdollisesti Xarille, riippuu siitä, että pääseekö se tästä läpi. Xarillista voi kuitenkin tulla se, joka tekee 2 lämää. Kriivas paitti, right? No se toimii silti, koska se oli 4-1. Se ei ole 4-2 Jeremias, se on 3-2. Se muuttaa asioita. Mutta oikeesti. Ei oikeastaan, mä voin pelata ensi vuorolla puukon. Voi se. Firebloom, se on hallussani nyt, mä voin käyttää sitä. Ensi vuorolla esimerkiksi coinin avulla. Katsotaan. Tää on vähän tämmönen, tää ei oo paras tekki, mutta toi... vähän hankala tilanne yksikästä, koska Carrion Crabista niin vaikea päästä eroon tästä tilanteesta. Dispatch Godo, toi on amazing. Bryathorn. Todennäköisesti ihan... no kun vaihdettavasti se pääsee Divine Sealista aika kevyesti eroon. Tää Creeperista ei niin. Voin antaa sen attackin sitten sille ensi vuorolla. Otetaan puukko käteen tällä vuorolla. Annetaan... myös pidän antaa sille se toi Bryathorn toksin nyt. Pohjattelen tosta toi huokauksessa, se vaan taisi tulla vähän liian
liian korkealla äänitaajuudella, että se saattaa vähän viiltää jonkun korva, joka katsoi tätä headsetillä, mutta pahoittelut, mutta en maksa sairaalaskuja. Mitä sairaalaskuja, kyllä. Hoitolaskuja, mitä ikinä ne onkaan. Infested Wolf. Okei. Steady shot. Heikolta näyttää. Otan paljon Lama Hunteria vastaan. Sive. Okei, mä en valita. I complain not. Syftes Rus. Sillä voi olla tulevaisuudessa potentiaalia. Otron. Hello. Mä pääsen niistä Fireblom Toxinilla tosta Kylie Grandmotherista eroon. Se on hauska juttu kanssa. Syftes Rus. Toivotaan, että se tulee jotain... 7 manaa yksinkertaisesti. Silvermoon! Impmaster! Right, 7 on tohon, koska se on luonnollisesti jääkää siitä. Eat your beef! Okei, se pääsee divasiista hyvin eroon. Täytyy pitää mielessä. Et hyvä Petler, right, tai ne menee tähän. En mä tiedä, meneekö. Haluanko mä päästä tosta eroon ja antaa sille susia? Se on hyvä kysymys kyllä, mutta toi... Voin koittaa aranket... Itseasiassa ajattelee, kun mun koittaa aranketa. No, vähän kyllä. Kanska liitten. Motlooker. Ei olis katastrofi. Ei. Ei tehdä sitä. Mä en tiedä mitä mä teen. Justice is mine. Right, toivotaan että se toimii. Toivotaan että se toimii. Todella paljon. Absoluutista parasta toivotaan. Spanky, älä anna sille removalia. Sitä mä tarkoitan. Sitä mä muutin sen. Änkytän. Motlooker on liian hyvä, mutta... Onko mulla vaihtoehtoa? Muisen mä olen kyllä aika kovasti kuollut, mutta toi... Voin mä kokeilla vielä. Tästä on päästävä eroon. Joo, se saa sen takaisin, mutta mä lasken sen verran, koska mä en näe paljon muuta vaihtoehtoja. Joko Sifteserus muuttuu isoksi tauntiksi, joka on 9 tai 8 mana, tai 7 mana. Yhdessäkin ihan vaan tauntiksi, joka kestää näitä asioita. Tai sitten mä otan lootusagenteista jotakin, Lightning Stormin. Ne on mun 2 suunnitelmani. Ongelma on, että ne molemmat on... ei jäästä steady shotia. Right, Oh god. Syhtä se ruus. Kyllä. Se on just se mitä mä halusin. Just eikä melkein. Näin okei on koko ison patonttia. Ei paljon kyllä. Verblade. Right. Mä en vaan onnistunut saamaan minkälaista port controllia hirveen hyvin. Mä en selvinnyt siitä Karjan krapista. Mä en saa niitä tradeja, joita mä tarvitsin. Mutta toi oli aika lähellä comebackia kyllä. Mutta silti, mulla oli vaan 9 helaa. Mun ei täytyy saa se ihan todella nopeasti hengiltä se hunteri. No kuitenkin. Mä ei se voinut saada sitä luotusagenteista tai jotakin healingia, mutta toi sekin on taas, että se on se 33. Okei, yleensä, no ei se toisessa se on paljon erilainen saisi, koska healispellejä... No on melko vähän kyllä verrattuna muihin kohteen, että se on muutenkin semmonen, mutta kuitenkin nääränke. Kohtaan Oakleen mäkeen ja pidetään Smurfsmithia ja Eknappar, koska se on paladin, niin Smurfsmith voi heittää tradeja sitten tohon toi Silven rekryttiin, tai enemmänkin heittää sen hengiltä, mitä nyt trade tietenkään ole. Ja toi... Mä en myöttävästi kattonut missään kohtaa niistä, mikä on tradein määritelmä, mutta mä oon näin kovemmin tradeja se, kun molemmat kuolee. Ja sitten toi, mulla ei muuta 2 droppia paljon. Mulla on vaan niinku basic assassinit ja volatile mentalit, et se on vähän semmonen. Vähän tämän digin heikko kohta.
kyllä me voitetaan silti. Eknapper, siitä on ainakin 4-2, se on ihan kohtuu kaunis. Se on 3 troppi. Yksinkertaisesti. Ehkä kuitenkin vielä parempi. Igneous Elemental, tai Creeper, tai Stone Defender, tai mikä tahansa muu. Eknapper ei ole kauhean hyvä kohti. Joskin se auttaa, että vastustajalla ei ole Hero Power, joka tekee yksilämä, niin se auttaa huomattavasti. Se on nyt 2 kertaa, että se auttaa huomattavasti. No kuitenkin. Toi Creeper, haluanko mennä Toi Creeper tässä tilanteessa? Se on toinen juttu, koska Eknapper treidaa 3 manaan. Mutta ehkä tässä tilanteessa. Toi Creeper on hyvä silloin, kun vastustajan on pakko treidata siihen. Loss of one, oh my god, in it change for the elimination of one. Okei, hyvä juttu. Trade ei itseasiassa siis ole rajoitettu minioneihin. Okei, eli jos heität tulipallolle jotenkin päin, niin se on trade, right. Hyvä juttu. Joka päivä oppii jotakin. Tää Creeper, go! Johnny below. Huckster! Sieltä voi tukoutti. It's time! Ehkä mun olis parempi, en mä tiedä. Ehkä mun olis parempi ollut treidata, kun mä voin treidata sen vielä johonkin parempaan kohteeseen. Mulla on kuitenkin Stampin koodo myöskin. Täytyy tuottaa myös sekin. Okei, tässä sai 2 attackia, se on se hauska juttu. Nyt mä voin treidata sen sitten tohon ton Tarra-elementaan ennen valoja Star-elementaan tai se säily hengissä. Katsotaan. Let us see how this continues. Sillä kyllä kai epin se Sentinel Megazord ja sitten Tauntti tolle Kotlektorakelle. Se oli silloin ihan kohtuullinen. Mua huvittaa se vieläkin. Right, sinulla on 4 manaa, sinulla on monta kottia, sinun nimesi on Hannes Kannes. Mikä voisi mennä pieleen? Okei, okay, Nanomali, okei, okay, Stampedin pidin kodolle ruokaa jotakin edes. Ja iso 2 apua. True Sivet Champion, right. Not nice. Mä en isä tällä mä prosessissa ja menettää ton. Ja mä voin päätä Stampinin kodon ja se voi saada attackiakin vielä. Ei kuole tohon. Anno se tai tästä True Sivet Champion. Kyllä ei se sai attackia, tämä on kaunista. Amazing. Ensi vuorolla, no jos ei pelaa mitään, niin se on vaan maa. Siivä mun kaadin ja Huckstery. Vuorolla 7, sen me kasvoi kohdalla. Mä en tiedä kannattaako mun siitä lähteä spämmimään, koska ikinä ei tiedä. Hakki tuu jostakin eroon. Tosta, okei. Okay. It was worthy, I suppose. Right, tehdään näin sitten sen sieltä. It shall not fall! Jos heittää konsekraten, niin Siivä mun kaadin säily hengissä. Se on se juttu. Board control on meidän. It is us, for the taking. Right, viittaus. Danovarin kyllä. Danovarin viittaukset, se oli niinku... Kyllä ne muutamat niistä on sellainen, ne on ihan tunnistettavissa, kuin ne Special Movies! Mutta toi oli vähän harvinaisempi. Stormy Champion. Jäi. Behold the might of Stormwind! Get them! Remember it! Don't forget! Älä ikinä unohda sitä, että asioita tuhottiin, jotka eivät liity mitenkään siihen tähän paladiiniin, joka oli täysin vastakohta epäkuolelle laumalle. Pokripperä, right. Tämä on vain hidaste. Toiseen. Oikein meidät tässä oli vähän rumat reidi, mutta toi. Se tapahtui. Stonehenge Defender! Tait Mastodon! Okei, ensi vuorolla. Ja tämänkin vielä. Dai. Stormin Champion on todella hyvä areenassa. Nimittäin se on hyvä varmistamaan sun voittasi areenassa, koska täytyy olla paljon minioneita. Kuitenkin. Se siivittää sitä aika paljon. Siinä kohtaa, sulla on... Okei. Okay. Touch the Wizard, dude. Well played. Tässä on elefantti. Ei sitten. Voitto! Jäi! 5! Jäi! Kuitenkin hävitä 20 putkua, mutta se ei tule tapahtumaan ikinä. Ei. The Mixolin herit... Menee yllättävän hitaasti, kun ottaa huomioon. Mulla ei melkein mitään 2 troppeja tässä tekissä. Kuitenkin. Koitan olla
välttää tota korvien niinku yleensäkin niinku pitää äänen tason saman asian, se on niinku se on perustaito, mutta kyllä pahittaa jos aikoin joku korvat tuolla. Right. Löydetäänpä vastustaja. Meni kohtuu hyvin. Me saatiin bot control ja me pidettiin se meillä. Itsellämme siis. Minä täällä yksin olen. En mä tiedä, jos mä löytän sen niinku, että Majev ja minä, niin me pidettiin se, mutta... Niinku, te ootte siellä niinku, chattia siellä niinku henkisenä tukena sillä niinku, että sit niinku teet lasketaankin mukaan. Kyllä, näin se menee. Sit katsotaan, että onko siellä ketään muuta kuusla. Tervehdys kaakki. Tunnista nimenne. Olette olleet täällä ennenkin. Kappas. Mä oon vaan niinku kirjoittanut sinne jonnekin jonkun sellaisen listan, että tässä on ihmisiä, jotka nähty. En sentään. Onnistun jopa muistamaan niitä nimiä, se olisi äsken, että... Right, kestääpä tässä nyt kauan. Toivottavasti sitä on kautta jostain, että vastustajalle huono internet ja se konsiida välittömästi tai afkaa tai jotain. Koska mä... Se on niinku se, että okei, okay, normaalisti se olisi vaan se, että okei, okay, se ei ole ehkä kuitenkaan niin sidettävä katsottavaa, mutta... Se on sillä niinku, että tää on areena, mä haluan kultaa. Please. Se on sillä niinku, että niinku kullan ahneus niinku heräsi aika vahvasti sitten toi keskiviikon... Eikun siis eilisen, eilen sä vetelit. Meneekö... Tää on sitä kesäloma juttu, että menettää ajantoja totaalisesti. Mutta toi jostain eilen... Streamattiin. Tänään on perjantai, hyvä Jeremies. Niin toi... Mä sain 175 kultaa areenasta 7 voitolla. Ja mikä tässä nyt kestää? Kai se nyt netti toimii, meikäläisellä siis. Kyllä se näyttäis. Joo. Eihän se, muutenhan sä katkaisi sen tosta streamista. Okei. Okay. Blizzard! Do it now! Oletettavasti mulle menneisyydessä käynyt niin, että mä olen menettänyt yhden areena... Niinku, mä olen hävinnyt yhden areenamatsi sen takia, koska mä olin joutunut kuittaamaan pelin kesken tämän, joten keksitään sieltä tekemistä. No niin, kuuleeko rentoa tuo musiikki? En mä ole häipimässä täältä ennen kuin sieltä tulee error-viesti. Mä en halua menettää sitä arena. Katsotaan, mulla tulee näin. Jos se pyörii täällä vielä... sanotaan vaikka 3 minuutin päästä, niin sitten mä oon vaan suosiolla ja sitten otan sen yhden häviön, mutta... Katsotaan se sitten. Pidän silmällä tuota kelloa tässä. Joo, 3 minuuttia. 3 minuuttia maksimissaan. Löytyyhän se. Mun ennen mä en heittänyt mikkini pois. Mitä kuuluu, Hunteri? Mitä kuuluu, Hunteri? Kyllä. Voidaan vaan kahtia Astoria myös Aille. Kyllä, se on se juttu. Myöntävästi niinku osa tosta sitten, minkä takia mä pidän tossa niin paljon, niin se on yksinkertaista nostalgiaa, koska... Goddammit, se on vaan mä paras Sony koko pelissä, mutta... Kestetäänpäs. Okei. Okay. Right. WhatsAppista tuli yksi hauska juttu. En mä ehkä sano sitä sillä lailla, koska tää tulee nauhalle ja muuta vastaavaa, mutta se oli ihan kohtuu huvittavaa, mikä se mielestä Mika tietää. Okei. Okay. Okei. Okay. Joo, ei mitään. Muuten näin itse heräsin tänään 8:00. No, kyllä. Sadok on vastustajan nimi. Hallucination! Knuckles. Se voi treidata ehkä, mutta toi... ehkä mä otin sen niitä sen takia, koska... No, okei, siinä oli Piranha Launcher. Se 3 droppia mulla oli jo. Hetkinen, oliks se 3 droppia? Mä eikö aivan se oli Teroskeen Slitterä. No toki se olisi voinut olla itse asiassa. Oh god.
Noho. No missä se synergia? Mä olisin voinut heittää, mä olisin voinut kompata sen toi Twilight Summonerin Eggnappin kanssa. No liian myöhäistä. Liian myöhäistä. Knuckles se sitten on. No ainakin jotakin vuorolla 5. Puhelin näyttää sillä, että chatti on dead, mutta toi, eiköhän se toimi. Laitetaan uudestaan. Laitetaan uudestaan. Nuolta naamaan, se on aina mukavaa. Eggnapper, koska ei ole mitään, mikä meni kävelisi itsestään tai Creeperia päin. Myös koska tavoit rajata. Siis jos Eggnapperilla onnistuu niin heittämään sen jotakin päin, niin silloin se on hyvä kohti, mutta se niin helposti kuolee jokin Fireblastin. Tai Shapeshiftiin. Tai puukkoon. Tai Silverhand rekryttiin. Mutta tää on itse asiassa ihan nätti tilanne. Ja sitten Twilight Summoner. Jos se nyt haluaa käyttää Explosive räjähtävä ansaa, niin sitten ainakin mä saan 5-5. Twilight Summoner, sen heikkous on se, että se on hidas, mutta se on ihan nätti tietyissä tilanteissa. Kuten esimerkiksi tällaisessa tilanteessa, koska se on kuitenkin 1-1. Se on niinku, se on saman tapa kuin Nerupien eksemmäinen, joka on anti-RF-effekt, mutta toi sillä on vaan yksi hela. Joka on varmaan parempi, mutta toisen Nerupien eksemmäinen tulee kans 4-4. No joo, toisaalta tää on 2 vala kalliimpi kuin Nerupien eksemmäinen, sekin on totta. No kuitenkin. En mä sitten mitä minä taikoin, ehkä. Mitä teette? Mietittikö nettiyhteyden? Menettekö afkaamaan? Siihen on varmaan suoraan sattuneen joku syy pakko olla, että minkä takia siinä kesti niin kauan löytää. No ei se välttämättä ole hänen päässään, se ongelma on. Se voi hyvin olla Blizzard. Sekin voi olla syyllinen. Tai sitten pelaa jostain, saata vaikka Afganissa, niin sekin on mahdollista, mutta se ei ehkä ole kauhean sopiva itse. No en mä tiedä, ei siinä pitäisi olla mitään. Ei, se vaan käymään. Mä en ole ikinä törmännyt tähän saappaa sen ennen. PTV, tää on ihan uusi juttu minulle. Wow, sieltä tulee kolikoita, apua. Ei se mikä saapas ole, vaan se on tölkki, kuitenkin. Kyllä. Ei, AFK. Tai rakekuitti. No, pelataan siihen tyyliin kuin, että hän tuli sen suoraan takaisin. Slinged in blood. Se on Knuckles. Okei, okay, ilmanen voitto. Taksamykkät. Eli se on hänen päässään siis yksinkertaisesti. Se on, hänellä on heikko netti. Ilmeisesti hyvin ekoissa, miten kerron minuutiksi. Joo, jäi. Se vaan mä sanoin pian, että your opponent left, mutta toi... Guardian, puhko! Sano pull! Tai sit tämä niinku todella niinku nerokas siirto toi saada mahtavaa Deathwing play. Mutta kuitenkin. Tintididin. Kai se sit... Mutta ei se siis niinku menetä kokonaan yhteyttä. Se on vaan semmonen, mitä täällä tapahtuu, mutta hän on ihan kuollut ja just... Ihan juuri. Noi tos toi. Noni, sieltä se tuli. It is mine! Kyllä. 6. voitto. Jäi ilmaiseksi. Jäi. Right. En valita. Siinä ei mennyt sitä 3 minuuttia, mistä mä sanoin, että tässä on deadline, mutta... Välillä näin. Katselijasta ei suostu päivittymään edes tietokoneella. Okei, no se on video. Mä haluan silti nähdä, että onko täällä ihmisiä, että mä voin tervehtiä heitä. Niitä päivitetään sivu. En kyllä ihmettä, jos kahki olisi häippasiksi tuon pitkän odotuksen kohdalla, mutta... Mattiks 97 on vastustajan nimi. Eggnapper visas Fletchlingi. Okei. Toivotaan 2 ja 4 mana kohtia. Köyntetään saada Fletchlingille jotakin. Okei, me saatiin 4 mana kohti. Jos me saatais halvempaa, niin olisi mukavaa, mutta meillä ei oo paljon halvempaa. Right, päivitä katsojalista. Kyllä se kaikki on kadonnut. Okei. Kaikki on kadonnut, apua. Mä koitin keksin tätä vitsiä, mutta sit mä en ehkä viittynyt sanoa kaikki niin. Se olisi ehkä vähän liikaa. Okei. Hail, friend. No Majeva on hauska. Kyllä Majevi kannatti grindata niillä voitoilla silloin, mutta... Mä jopa päädäs. Myös itse pelissä. Joskin sitä näkee halvemmin. Oikeastaan Majef oli kyllä niinku... Kehtaanko sanoa suoraan, että hypää siinä pelissä, mutta... Mutta se paransi tapansa. Lisäosa se, jota en ole koskaan pelannut, koska... Niin. Mulla on niinku vuoden vaikka, että mulla on yksi lisäosa, jota mä en ikinä edes pelannut, mutta jonka mä omistan.
mulla on myös sit niinku, okei, mulla on yksi lisäosat ja mä en oo pelannut, ja se on Legion ja... Mitä mä lähdin sanomaan vuoden vaikka niistä? Siis niinku se tarina, joka nyt meni vähän jotenkin typerästi, niin se on se, että mä tein siirtoni ensin. Eli toi oli niin, että mä pelasin vuoden vaikka kataklysimit hahmon niinku Mistä Pandaarialle tason 90. Sinne julkaisin uuden lisäosan, meikäläinen ei hanki sitä, se absoluuttisesti on todennäköisesti pelin huonoin lisäosa ikinä, mutta se on silti kohtuullinen. Mutta ketään ei ostanut sitä, joten Blizzard oli sillä tavalla, että jos pelaat World of Warcraftia tämän yhden viikon aikana, sillä et sulla, oliko se sillä, että sulta on tuo peliaika, kyllä, niin toi, mä sit hankin sitä peliaikaa, niin sitten sai sen Wallets of Trainer lisäosan ilmaiseksi, ja kyllä se sit hankittiin, hankittiin, se annettiin, mä pelasin sitä World of Warcraftin peliaikaa ja niin edespäin, ja sain sen, kun mä en ikinä päässyt uudestaan sinne asti, koska mä olen todella huono samaan sitä peliä eteenpäin. Okei, se meni paljon vähemmän organisoimia kuin mä ehkä olisin halunnut. Se nyt hankkii tästä eroista joka tapauksessa, enkä mä voi sille yhtään mitään. Okei, Liquid Membrane. Mutta ainakin mä saan Twilight Summonerin myös pöydällä. Ei ollut, ei se ollut virhe. Jos sä haluat heittää Dragonhaki tota päin, niin mulla on myös 5-5. Se ei ole ongelma. Problem. Tohtori kolmonen. Saatiin lämää vähän naamaan. Jäi. Valitettavasti ei saatu sille enemmän kestopisteitä. Equality! No tätä mä pelkäsin, well played. Equality mä pelkäsin, mutta ainakaan se ei oo käyttänyt sitä... näihin tähän muuhun poppooseen, se on se jutun juoni. Haluatko käyttää Eggnappin Psychotronin sijaan? Ne tekee yhtä paljon lämää. Täsmälleen. Toisaalta mä olisin voinut heittää eka Psychotronin ja sitten Eggnapperin ja jonkun muun, mutta never mind. Eggnapper... No joo, sit Paladinassa niinku neljänneksi huono vaihtoehto. Eggnapperi vasta. Apua. Mulla on assassini. Intern problem. Meillä on assassini. Make my day. No tosti egg. Myös pitää ottaa puukko käteen. Never mind, tactical error, mutta en mä vittu vastaan. Right, se oli täysin suunniteltua. Se ei ainakaan, jos sä pelaa Harrison Fordin, niin sitä saa vaan yhden kootin. Right, Stampinin kodo. Ei paha. Not bad. Ei paha ollenkaan. Kyllä se nyt lentää tota päin. En mä muuten ole saamassa sitä tradea. En mä ole muuten sitä saamassa. Ja ainakin sillä tapeksinkin, jos en mä voin ehkä käyttää syviä siihen. Se kyllä ottaa aika paljon lämää siitä, se on kyllä tosi juttu kanssa. Itse asiassa. Jos se joutuu hakkaamaan, ei jos se ei ole hengissä, niin... no okei, okay, vain cleaver. Right. Se ottaa lämää naamaassa aika paljon. Aika rankasti. Well played. En. Se mitä sen olisi pitänyt tehdä alun penki, koska se oli liian hasardi, mutta toi. That was a mistake. Niin oli hyvä mies. Tai Creeper. Haluanko heittää puukoneen? Kyllä. Justice is mine. Hetkonen. This is a problem! Apua! No, näin. Okei, mä tein virheen. A tactical error. Mä tein ne väärin. Right, joo, okei, okay, hauska juttu. Never mind. Jos se olis oikeesti jos se olis toi... Siis se meinas tehdä katastrofisen virhe, siis sen virhe oli sen omaksi hyväksi, koska jos se Hydra olisi selvinnyt hengissä, niin se mä olisin voinut saada niinku lethalin kyllä. Right. Tuolla on buffi, apua. Ei tää tapu, noin. Älä sano sille ilä hiili. Mitä se tekee? Noikainen okay, tuofi, well played. Right, not nice. Luotusagentit. Kom! Seh my ass. Right. Justice is mine.
tässä se juttu. Tässä kohtaa jos se treidaa, niin se on mulle hyväksi, koska toi... Mä taatte vaan 2 vuoroa sen nirhaamiseen, ellei se hiila itseä tai heitä pelottava tontti. Jos heittää pelottava tontti, mulla on assassinet. Eli niin kauko silleen sokottais literaari, niin kaikki on hyvin. Ainakin virallisesti. Come up me! Mitä muuta vaihtoehtoja mulla on? Mulla on Siv, mä voin tehdä sitä yhden nopeammin. Mulla on hallusineissa, mä voin heittää sieltä jotakin sitä naamaan. Mulla on Lotus Agenti, mä voin ehkä heittää jotakin sitä naamaan. Siinä. Sitten on ehkä Zoni pelaa, mutta tuskin. Sateetahta kohtia, se ei ole pattakai. Aivan. Onko olemassa teatraalta kohtia, jolla on Zarge? En usko. Sen on pakko treidata. Kuinka paljon lämää silloin? Silloin 14 lämää. Tosta on pakko päästä eroon, että mä kuole. Joo, sit on pakko päästä eroon. Mun on pakko katsoa assassinetti tohon. Joo. Mulla liian lähellä kuolema. Close to dying. Joo, mä kuolen muuten. Okei. Okay. Assassinet! Go! Se oli misklik! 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 Eitpä se pala oli misklik! Help! Please, no! Nein, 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 tohon, silloin 4, 5. Se taittee 3 lämää tai removalia. 3 lämää tai removalia. 3 lämää tai removalia. Tai tauntin. Yes! Yes! Eikö se toivo, mä teen toisen mistäkin? Ei! Se oli liian lähellä, se oli aivan liian lähellä. Mulla on 7 voittoa ja 1 häviö. Tää on ihan törkeetä kuule. Niinkun, tää on, ei oo hyvä tekki. Ei tällä dekillä ole mitään oikeutta päästä näin pitkälle. Tässä dekissä ei ole melkein mitään 2 droppia. Tässä ei ole mitään kunnossa näkee. Tässä on vaan niinku hyvä tuuri. Hyvä tuuri, vastustajan virheet. Ja vastustajan ehkä dekit. Ei tätä voi niinku, ei tää olisi tapahtunut ennen Frost-festivaalia. Ne on yleensäkin 7 voittoa ja sitä hetkellä 6 voittoa. Mutta ei tää olisi tapahtunut ennen Frost-festivaalia. Mä en niinku halunnut uskoa siihen, että okei, täältä tulee paljon nyyppiä tänne pelaamaan tätä areenaa, mutta se voi itse asiassa vielä paikkaansa. Lähinnä tätä alkaa olemaan liian totta tässä kohtaa. Myönnettävästi 1 meni AFK, joten se ei kyllä muuttaa asiaa myös. Että oikeastaan mulla olisi vaan 5 voittoa tässä kohtaa, mutta silti. mutta silti mä... En tiedä mitä ajatella siitä suorasatuna. Right. Hyvä körvi. Kyllä, se on vielä körvi. Kyllä, ja siis vielä 4 manaa. Kyllä. Sexaril, sieltä voi tulla hyviä asioita. Sieltä voi tulla hyviä asioita. Moni huolestuttaa se, että alkoi vähän läkimään ja pätkimään tässä kohtaa. Voi olla, se johtuu tästä, että se tekee täällä asioita taustalla. Se vaan itse asiassa voi hyvin olla se. Swordsmith, go! Mulla on backstappi, se voi itse asiassa hankkiutua eroon jostakin.
Ja jos ei pääse siitä eroon, niin mulla on 3-3 Igneous Elemental. Se on se juttu. Huhhuh. Se on vaan niinku yks tauntti tai 3 elämää. Se oli kaikki mitä se taavitti. Tai removalia. Bubbling Boog. Right. Homma toimii. Homma toimii ihan kauniisti. Otetaan Igneous Elemental. Koska vastassa on maaki. Eknappeistot viitaisin hyödytön. Kappas. Et bloody useless. Toki Fire Blast on silti niinku kustannus tehoton. No se on 2 lämää, et sä saat 1 lämää, mut se on se juttu, et se ei välttämättä kustannus tehoton aina. Okei, okay. No se kuitenkin, et se kuitenkin käyttää 2 mana, et se pääsee rokoimaan aina kootit, niin kyllä se silloin on kustannus tehokas. Mut kuitenkin. Toisaalta ton arena, kustannustehokkuus ei välttämättä. Niin se meikittää tavallista enemmän aivan, koska ei oo mitään vastaista comeback-mahdollisuutta välttämättä. Oikein explosion, right. Olen nähnyt pahempaakin. Ei tietysti koska mä oon puukko, mutta toi... Ehkä mä mieluummin vaan pelaan Xarii. Ehkä mä pelaan sen ensi vuorolla, koska mä voin käyttää sen puukon. No, joo, mut mä... Okei, okay, hyvä on. Me pelataan vaan Xarilla. Pelataan Xarilla. Poison. Right. Elikin me saadaan nämä. Me voidaan käyttää niitä ehkä johonkin. Fade Leaf Toxin. Give a friendly minä stealth. No se on vaan toksineista kaikkein hyödyttämin sulla on sattunut, koska se on niin riippuvainen korteista. Plus 3 attackia se voi ottaa tietysti tilanteessa. Yeah, you're right. Vaan Psychotron. Ja sit pukkoa ensi vuorolla. Joo, about näin. Tai mä vaan kirjoitan siitä eron nyt. Käytän sen puukon, heitän toi Eknapren. Ja toisessa ei ole. Heitetään vaan Psychotron. Voidaan reagoida ensi vuorolla myös. Voin heittää sitä puukkoa myös ensi vuorolla. Ja sit mä voin heittää ainakin Flame, toi Hallucination ja sitten Eknappari. Se joutuu siellä käyttää 2 manaa, mutta se on se juttu. Se tekee auttaa, että jos sulla on keino päästä asioista eroon. Sen lisäksi Xarill on jännä kootti kyllä. Se on ihan kohtuullinen. Se on vaan sitä 4 mana. Se on vaan niin satunnainen se ongelma. Jos sä saat sieltä niinku alkeen sotteen, niin sit on kaunista, mutta ei oikein muuten. Joo, takstat pipi ja tapuot kontrolli vahvasti meidän käsissämme. Joo. Sanoisin, että se on se päivän ohjelma kyllä. Lakkaa tökkimästä peli. Stop it now! Eknopeasti jätti. Ehkä mä otan vaan hallucinationi. Mä voin ottaa hallucinationi myöhemmin. Mä voin kuitenkin antaa, jos tää Xarill heittää henkeä, sinne voin antaa elementaali plus 3 attackia hyvällä tuurilla. Joten se on sieltä olisi 4-2, joten se voisi siis päästä asioista eroon. Ehkä jopa treidata. No nimenomaan treidata, se oli se mitä mä ensiksi sanoin toisella tavalla, mutta toi au. Nerupen profeetto, okei, se on hyvä. Tässä oli on teessä Fireblum Toxin, right. Volatile Elemental, mä voin antaa siellä stiltin. Mä voin jopa taidan tehdä niin. Crater Arcane Missiles. Potentiaali! Mä lähden potentiaali, eikä se spell tämä kyllä ollut käytännöllisempi, koska mun Fireblum Toxin, mutta mä lähden potentiaalilla. Itse asiassa, okei, okay, se voi treidata tämän, se voi treidata siihen kaikessa rauhassa, mutta ainakin mulla jää tämä tänne, mä voin pitää sen myös steltissä, ja se voi tehdä lämää asioihin, ja kun se 3 lämää, 4 lämää, 5 lämää, jos siihen niin heittää 1 minionin, niin se voi päästä eroon 5 steltti minionista, kuten Illidanista. Mä voin myös katsoa. Crater Arcane, missä saisi sitten finishata henkiin jäävän Fireblum Toxinilla. Katsotaan mitä hän tekee. Crater Arcane, missä se yksikästi liian niinkun satunnainen. Niinku, ehkä se ei ole edes niinku hintansa arvoinen, se siinä kanssa on tämän, mutta mä voin jopa joutua kattaa sen ensi vuorolla. Joutua mukaan, kun mä vähiten vaan totaan tätä päijää, otan hyvän tradin. Joo, niin tietysti. This is what I'm doing. Koska mulla on aina Fireblum Toxin. Valitettavasti mulla ei oo paljon minioneita sen enempää sitten. Toxin go! Ota myykkö! Ja näin.
Annetaan sillä steltti. Mä haluan, että se pysyy hengissä. Haluan, että se pysyy hengissä sen verran, mä voin eksoa sieltä treiin, koska käsi on heikko tällä hetkellä. Mä tarvitsen kootteja, mutta mulla ei ole kaatraavia muuta kuin Kotlet. Mä tarvitsen Kotlet Oraclen yksinkertaisesti. Tai sitten todella hyvän Vanishin. Se voi ehkä ottaa myös. Mulla on Poe Creeperi. Se on jotakin Stampedin kodon, mutta toi. En tykkää tilanteestani. Se on se juttu. Mulla on liian vähän kohteen. Se on se apprentice. Right. Ja sieltä tulee Flamestrike. Goddammit. En tykkää olla oikeassa. Säilytään Nageen, missä olisin kädessä, niin... Heitä se Poe Creeperi nyt siitä sitten. Mä olen käyttää Nageen, missä olis... Greater Nageen, missä olisin tilanteessa, jossa... Mä voin saada enemmän tuhoa aikaiseksi kuin yhden noviisin apprentissa siis. Kamera on joko siirtynyt tai sitten meikäläinen on siirtynyt jompikumpi. Ehkä jopa molemmat. Sekin on mahdollista. Streamia jäljellä tämän areenan loppuun asti todennäköisesti. Mä en... kyllä mä vetäisin tämän areenan loppuun joka tapauksessa, mutta se kysymys kuuluu, että tänään enemmänkin, että mä en aio vetästä sitten mitään tämän areenan jälkeen, jossa kuitenkin saavuttaa 8. Right. Temwetchin on hänen nimensä. Temuetsin. Jännä nimi. Onko mongoliasta? En osaa sanoa. Jos niin herää sanoa, toi kuulostaa mongolialaiselta nimeltä. Todennäköisesti Greater Arcane, missä olisi toivotaan nörenkeä. Heitetään norakkeli ensin. Saako norakkeja? Okei, siviä. Jei. Arcane, missä olisi? Go! Älä osu naamaan! Totta kai se... Goddammit! Onko sen pakko osua myös vasta- no okei, myönnettävästi jos vastustelee mitään mietit pöydässä, niin se on 9 lämää naaman. Sen takia se on niin kallis, koska se voi olla 9 lämää naamaan myöskin, jos sulla on port control. Mä en ikinä miettinyt sitä tältä kannalta, se voi olla niinku 7 muanna pyroplasti. Myös. Sui piiten, lähestulkoon. Jos sillä niinku speltamäkeä pöydällä, niin sit se on vielä enemmän. Tai sit se on pyroplasti tai parempi. Eikö se, koskeeko se jokasta? Kyllä se koskee jokasta. Joo. Meteoriitti, apua. Muisimmalla tein Vanish Gambitin. Tehdään Vanish Gambit. Eli koitetaan saa hyvä Vanishi. Ja sit heittää kammaa sen perään. Kuka odottaa Vanishi arenas? Se on 9 mana minion, se on 4 mana minion. Se on 7 mana minion. Se on 3 mana minion. Kyllä. Vanish Gambit activate. Ja se peli on kun pelottaa, niin mulla on Patient Assassin. Gambit on se siinä, että on vastustajalla on maagi. Vastustaja on maagi. Mua ikuisesti herritte se, että niinku nämä molemmat sanoo amazing. Ei ne voinut keksiä Maija vielä mitään. Ei mitään. Come on. Jotakin. Mitäs niitä on? Out of the ordinary! Noin. Special! No niin, siinäkin. Kato nyt, heti keksi. Toisaalta toi vaan sopisi se lupaamme. Kyllä toi soi negatiivisella tavalla mun päässäni. Pelaa voi vaan kaatti Goblinin aloitusolo ja sitä kuulee aivan liikaa. Joo, todennäköisesti Dragon Hawk. Shift the rules, niinpä tietysti. Niinpä tietysti. Dragon Hawk, go! Shadow Strike, go! Puukko naaman, go! Ja sitten toivotaan Deathwingia. No Deathwingia. Ehkä mieluummin joku, joka antaa sille buffin. Onko minion, joka antaa buffin Battlecryna? Ihan se 3 mana 3/2, joka antaa +1/+1, se on kaikki mitä mä tarvitsin, jos tätä säilyy hengissä. Itse asiassa, koska mulla on Sife, se menee myös naamaan, se on se juttu. Sife on muuten semmonen hyvin meh-kootti, koska se ei tee paljon. Yksi lämä, jei. Yksi kootti, kohtuullinen. Se vähän ei oikein toimi. Ei toimi yhdessä, ai niin. La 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 amazing.
Bobo. Kyllä. Sifte se ruusvalue. Toinen kerta. Se on 8 voittoa, jes. Tää ei todennäköisesti eka kerta, kun mä saan 8 voittoa. Toki mulla on 1 ilmainen voitto. Mulla on 2 ilmaista voittoa, koska Hunter. Mut se on 8. Oh no, se kertaalleen se muuttui siellä siihtää se ruus, mutta se muuttui Fencreeperiksi silloin, kun sitä eniten taavittiin. Ja pelastiko se päivä silloin? Pelasti. Se paladin hävis. Kyllä. Mä oon jo 2 kertaa saanut niinku kauheen Sift Serus-valueen. Mä niinku, se Fencreeperi pelasti mun henkeni mun oman valtavan virheen jälkeen. Ja nyt toi vaan niinku voitti suoraan mulle pelin. Nimenomaan. Sit vielä niinku se assassineetti siihen päälle, niin sit se oli sellais wow. Kratos on vastustajan nimi, hyvin originaali nimi. Suostaan hyvin. Erinomaisen sopiva tuolle maagille. Hail! Tervetuloa 8 voittolandiaan. Mitä kuuluu? Vaipalaiset tulleet. Volatile Elemental ei. Otetaan ihan vaan Igneous Elemental. Ihan vaan, että me saadaan jotakin pöydälle. Ja että mä voin treidata johonkin backstabin tai sitten Dungeonmasterin avulla. Toi ei ole se, mitä mä halusin. No heitetään Don't Mess With Me. Ei heitetään tässä siinä sitten. Okei. Okay. Ei hyvä käsi. Ei hyvä aluskäsi. Se juttu, että 81, ei 82. Se on jo jotakin. No kai tuu peinä vähän ikävä tästä tilanteessa. Frostbolti vielä eikä mä vielä. Sekin itsellä mä siihen. Joo. En mä tee pääsi tehokkaasti eroon. Se saa ne koottinsa sitten. Mitä muutakaan mä voin nyt tehdä sitä sen enempää. Syvä mun Guardian. Se on jotakin. Assassini, pysykö piilossa. Flame, niinku toi Igneous Elemental siitä hauska, ainakin nää Flame Elementalit on jotakin. Joo, jos olisi 2-1, niin siis olisi ehkä OP, mutta toi 1-2, okei. Okay. Juttu on ennen, okei, okay. Amazing. Well played. Mä en pidä mun kädestäni. Koltai toikol, anna mulle uus. Assassinate, right. Megasaur. En mä nyt halua antaa sille kuitenkaan ilman. Se vaan heittää Fireblastin sitä päin. Mun olisi pitänyt heittää ne elementaat. Se saa siitä sen korttivallin joka tavaksi. Ei tietysti, jos se nyt heittää sieltä sen potionin. Corrupted Seer, okei. Amazing. Mun on parempi. Otapa tästä jotakin. Malue! Right, Hallucination! Primordial Cliff. Right, puukulla naaman. Right. Ainakin mulla on 5-4. Sif oli ennen 1 mana, tra-kaat, kompo, tra-tukas. Mutta oliko se, julkaistiinko se sellaisena? Julkaistiinko Sif sellaisena? Vai oliko se nerfi? Meitä tuli joku tää niinku toi alfa-hommeleita. Fire Blast! Right, nyt lasten vähän hankala päästä eroon. No ei, tästä kun mulla backstab. Toi jää henkiikin ihan mukavasti. Dun-dun-dun. Master of Disguise, go! Flame Elemental, jäi! Potentiaalinen Storm Champion, potentiaalinen Flame Strike, apua. Alpha-homma, joo. Siihen osin minkä takia nefas. Tai minkä takia se ei tule sellaisen. No, kuitenkin. Mä oon katsoin niitä videoita joskus niitä, jotka on just niinku, että millaisia kootteja oli alfassa, mutta en mä enää muista niistä yksinkertaisesti paljon. Se on niinku... Joo, kuitenkin. Toi heitetään nyt tohon, se automaattinen. Toi heitetään tohon. Se ei ole automaattinen.
is ready. Heitetään luotusagentit. Soul of the Forest. Jätetään mieluummin removalia. Siv. Okei, me saadaan kootti. Pick the card. Blades ready. Hetkinen. Blades ready. Homma toimii. Se taitaa silleen kauheeta kombo-bomboa kahta tulipalloa niinku sille yhdellä tyypillä silloin. Joo, kyllä se olisi aika töykeä kootti. Yks malat raakaat. Kompot raatuukaat, joo. Jos olisi niinku... Jos olisi... Oisko... Siv olisi parempi... Jos olisi niinku yks mana, tekis yhdellä mä, ja sit kompo olisi raakaat. Se olisi ehkä siedettävämpi. Haluanko mä jatkaa huitamista? Sorasetan kyllä. Se menee Hazardin puolella, mutta mä teen sen. Primordial Cliff. Oli varmasti virhe, mutta hei, mä sain Nevisereitin, joten ei ole. Right, siitä tämä. Tehdä lämä. Attack. Mä pelkään tämän maakin arsenaalia. Se on päässyt 8 voittoon asti. Niin, totta kai sieltä on vaan jotain spellejä. Kapal Courier, right. Ves Romkasakos. Stormcrack, huoma. Eikö saa minionin? Oh no. Nah. Se ei ole Crackle. Stormcrack vastaan Crackle. Siis niinku on... Se edes tee niinku vastustajan naamalla mä. Se niinku Stormcrack, se on niinku se mainostettu juttu, että saa niinku turvallisempi versio toi Cracklesta, mutta se on vain yksi lämä. Kapal Lucky, right. Onko sua spelliä? Eikö Secretia? Onko sinulla salaisuuksia? Ei taida olla, okei. Okay. Valma Stormi Champion, joo. Treidataan. Nää, ei se oo treidi vielä. Ei ole vielä treidi. No tiet. Katsotaan mitä tulee vastaan. Mä olen silti huolissani. Kaksi tulipalloa, olisi kaikki, kun kaikki mitä tarvitaan mun iraamiseen, niin toi auttaa siinä jo paljon. That helps a lot already. Alright. Mitäs sinulla on? Flame case. Miks sä noin teet? Mä vähän epäilen. Stormcrack. Kuulostaa suunnitelmalta. Oi, jos nyt mun täytyy keskittyä. Mulla on 10-12 lämää. Ei riitä meikäläisellä. Stormcrack tohon. Heitä Stormcrackista päin. Se on se sama, mihin. Mä haluan Port Controlin. Port Control on minun. Haluanko mä heittää Dragonhawkin? Mä en välttämättä taitista, jos sieltä tulee jotakin pelottavaa. Right, Port Control, se on meikäläisen. Justice is mine. Ei näin. Meni vähän aivot lukkoon. Se on se mun ongelmani tällä hetkellä. Aivot lukossa. Okei. Okay. Flame Elemental. Right, katsotaan mitä käy. Tos kävi se. Mulla on assassinetti. Volcanosaur, okei. Okay. Joo, vai... Aivan, ei muuta mitään, okei. Okay. Well played. Mulla on Songstealer.
see gold in your future. Don't mess with me! Mies pidän täällä puukolla. Mies pidän täällä puukolla. Ja se on done it with a bloody knife. Mä en tarvitse paljon elämää voittaakseni. Siinä on Death Rattle. Mä voin siitä kuolla. Tää ei ole itsestäänselvyys, että mä voitan tässä tilanteessa. Onpas. Well played. Well played. Yhdeksän voittoa. Tällä dekillä ei ole oikeutta tehdä näin hyvin, pärjätä näin hyvin. Millä, miten, miten näillä korteilla? Miten näillä korteilla? Mitä kuuluu TM4N14C? Todistatte meikäläisen historiaa, koska meikäläinen ei ole ikinä päässyt tarinassa näin pitkälle. Myös kun ottaa huomioon, että kaksi voittoa tuli, yksi tuli ilmaiseksi siitä, että mä pelan Frostfestivalissa, ja yksi tuli siitä, että yksi tyyppi meni afkaamaan, mutta toi silti. Se on silti juttu. It's a thing. Mä en oo niin optimistinen. Ehkä siis niinku, tästä puuttuu asioita niin paljon. Mä olen vaan istunut saamaan se bot-kontrollin käytä toisensa jälkeen. Stormin Championi on voittanut mulle pari näistä, ainakin. Dark Ripperi, tohtori kolmonen. On mulla kyllä joitain hyviä kootteja. Mulla on vaan käynyt ihan... Mulla on silti käynyt ihan tolkuttoman hyvä tuuri mun top-deckieni kanssa. Ihan niinku top-deckit, ne on ollut todella hyviä tässä. Se on oikeastaan se, minkä... Mä niinku heitän kyllä niinku onnen puolella aika paljon, jos on rasennettuna. Hyvä esimerkki se, kun mä en puhu vahingossa huitaisu paladin, mä missä sen liitsalin, koska mä en huitaisu paladin, niin kun vahingossa huitasin sitä yhtä yksikköstä ja... Voinko olla optimistinen? Ehkä voin. Ehkä voin. Muistatteko mitä tapahtui? Viimeksi, kun siinä kesti näin pitkään. Aivan. Tyyppi afkas. Tuossa muutenkin rauhoittaa mieltä tältä kyllä. Mä en aseta tähän aikarajaa. Mä otan vaikka koko loppukesän, jos se tarkoittaa, että mä saan 10 voiton melkein ilmaiseksi, koska tyyppi minä afkaamaan, koska meikäläisen nettiyhteys ei ole mitään valittamista. Ei pitäisi olla mitään. Ja vaikka joku olisikin vahingossa vetässyt se johdon iti seinästä, niin sen saa takaisin ja todennäköisesti saa takaisin kiinnikin riittävän ajoissa. Minkä paras juttu tässä on? Tää tulee nauhalla. Ei vain striimiin, vaan myös nauhalle. Mani. Onkohan netissä jotakin liikkeellä tänään? Eikö sen pitäisi olla millään tavalla niinku mun netistäni kiinni, koska se pyörii hyvin. Niinku se on, joko se on vaan vastustaja, tai sitten se on Battle.net. Ei siinä pitäisi olla mitään mun mahdollisuutta.
koska ei ne mitään potteja kyllä ole. Kyllä potteja on vastaan tullut joskus, mutta sillä oli paljon huonompi netti. Right. Kissa. Katsokaa kissa. Kissa. Katso kameraa. Vii. Mä niitä taas tiikkuneen saa auki, koska ihmiset valittaa muuta. Muotoillaan näin. Niinku 5 minuutin päästä niinku on ensinnäkin toteutunut sen vaihtoehtoinen ehto siitä. Se kriteeri, joka mun itse yleensä mä tykkään vetää sinne 2 tuntia huvikseni suoraan sattuna, mutta toi... Mä voin odottaa tässä kaikki nämä 23 minuuttia. Jos se tarkoittaa, niinku, että mä saan tämän matsin jotakin siitä aikaiseksi. Ei siinä voi kestä niin kauan, kyllä se vaan mähittää errori jossain kohtaa, mutta... Kyllä me tän jonkin aikaa sitten ollaan. Joten saattaa ehkä olla myös ihan kohtuullinen idea vaan niinkun... Jos tää pitkittyy ja pitkittyy, niin lähtee muualle, koska se kuitenkin, koska tää tulee myös sinne toi YouTubeen kanavalle Ninjakatti, sitä ei missään lue, mut kanavalle Ninjakatti, niin sinne tulee nämä toi striimien toi nauhoitukset. Ja toi, niin. Ja sit se tulee myös Twitchin nauhoite. Mä just toi sit, mun täytyy itse asiassa varmaan Paintillä kans huomioon, kaikki nämä on tehty Paintillä. Mun pitäis varmaan Paintillä tehdä semmonen ilmoitus, että ne menee niinku sinne osoitteeseen, että ihmiset osaa itse asiassa niihin mennä. Se minkä takia se on yleensäkään mä teen sitä on just se, että saa tämmöset eeppiset momentit ikuistettu. Ja sit niinku, niin, semmoset mut. No just toi sit se on itse asiassa aika iso ongelma, että jos ihmiset ei oikeesti tiedä mistä niitä nauhoitteita löytää, se ei oikein auta lisäämään näkyvyyttä tai mitä kuitenkin. Onks tälle näkevä? Tuski. Ei se nyt suostu sitäkään välittää. Siis en mä voi edes niinku lähteä pois tästä. En mä uskalla lähteä täältä pois edes, koska toi... Se fakta on, että toi... Se voi tarkoittaa sitä, että meikäläinen... menettää yhden helan tuolta, koska toi... Koska se syy, minkä teki se, että todennäköisesti jaksaa vieläkin jatkaa tätä, on se, että toi... Se on niinku melkein löytänyt sen jo, sen vastustajan. Se on niinku se on siinä välivaiheessa. Mut se juttu on, että tapahtuu jo toista kertaa, että tapahtuu korkeilla tasoilla. Tässä ei oikein ole mitään järkeä suoraan sanotun, kun se on niinku... Oikein niinku yksi kerta se tapahtuu, okei, vastustajalla oli huono netti. Mut niinku, että toista kertaa tapahtuu näin. Toki se on toiminut mun edukseni, mutta en mä tiedä onko se mun edukseni istuu tässä 10 minuuttia. Tässä se juttu. Mulla on lukemista, mutta toi... Ehkä streamin kannalta, tai videon kannalta. Ai niitä on saunakin. Aivan, no se voi vähän jo ehkä, mutta toi... Joo. Katsotaan miten käy. Ei kyllä mennyt aika itsevarmasti sanoen, että... Ei. 7 minuuttia. Mä annan tälle 7 minuuttia. Mä nyt sanoin sinne aika itsevarmasti, niin kuin, että täällä ollaan vaikka koko loppukesä, mutta ei. 7 minuuttia. Meillä on jo 9 voittoa. Mitä muuta mä voin pyytää? 7 minuuttia. Siu minuutter, 6 nyt. 6 minuuttia. Sitten kun se on niinku 5 yli 7, niin se on se kohta.
Et siitä on ratkaisuja. Ei varmasti sellaisia ole, mutta voin mä kokeilla. Mistä se itse asiassa johtuu? Se lippuukin hyvä. Ihmiset foorumeilla ei ikinä tiedä mitään se ongelma. Ei tomaamaan mitään taidoa. Siis joo, connection to servers. Onko se Blizzardin päässä? Hei hetken. Ei mitään. Never mind. Ei voi mitään. Me vaan menetettiin se sitten. Mut voi olla, että myös tämä päättyy tähän, koska en mä tiedä haluanko mä enää lähteä takaisin, jos se tekee tän uudestaan. Mä en halua menettää mahdollisuutta voitta sen takia. Se juttu on, että se teki se kertalle aikaisemmin jo. Kokeillakaa niistä uudestaan, katsotaan saako se sitten reconnectattua. Katsotaas. Launch. Sekin on mahdollista toki, se voi silti haitata. Että niin vähän ihmisiä yöhdyksareenassa. Katsotaan mitä käy. Koitetaan olla ripeitä näiden toimintojen kanssa, jos se kuitenkin saa kiinni takas. Ainakin se käynnistyy. Ainakaan se ei sano, että sprites disrupting tai jotain muuta vastaavaa. Jes, me ei menetetty matsia sen takia. Me ei menetetty matsia sen takia. Okei, me ei menetetty matsia sen takia, että mä uskallan kokeilla uudestaan. Jos se tekee sen uudestaan, niin sitten striimi oli poikki. Nyt löytyy. Noni, homma jatkuu, kyllä. Ei jouduttu epätoivoisiin toimiin. Jäi, voimme vetää sitä tämä loppuun. Vakka 90, right. Se on Tyranda, se tarkoittaa, että se alkaa seuraamaan tätä pitempään. Sihteisuus pidetään. Pidetään myös Space Assassin, mutta ei pidetä Godlight Rackler. Se on vain 2-2. Meillä on muutakin. Kuten Stonehill Defender. Sihteisuus vuorolla 1, oh god. Ei ole edes mahdollinen, okei. Okay. Kuitenkin. On vaikka 90. I'm coming for ya. No mulla on 2 lasta siinä. Siellä kaikki käytännön olisin. Mieluusti, no okei okay, se on hauska, että sulla on 1 lasta siinä piilossa, mutta... Godlight Rackle, right. Stonehill Defender toimii tilanteessa. Paran porkkeihin, no ehkä jotain muuta kuitenkin. Auto vit! Tää Creeper on hyvä kohti. Se on hyvä kohti. Se on melkein sama asia kuin Fen Creeper, mutta on asia näin. Ja 2 mana halvempi. No okei, okay. Melkein ja melkein kuitenkin. Se on samankaltainen statline. Ollessaan puolustuksessa. Star Creeper, ei vaan Dark Creeper. No mä en nyt tiedä mitä sillä tapahtuu. Kyllä en mä ota tota. Se on vastustajan dekistä, eikö olekin? No siinä tapauksessa on tämmönen hyvä asia. Niin kauan kun se ei saanut assassineittiä sieltä. Tai vanishia. Vanish olisi kans aika ikävä. Tässä mulla ei vastaasti mitään pysyviä buffeja, mutta kun soitsimitillä, joten... Siv, vaama. Muistin mä vaan treidan. No pottekeri, mikäs siinä? Se on 5-5.
Mulla oli se kultainen tällainen, mutta mä lisenssanttasin sen, että mä sain neste dustia. Se on siltu. Se on tiikeri. Right, no minulla on Psychotron. Visla, mä naama etonomissa. Sarasin on 4 mana. Sarasin on 4 mana. Ja se on 5-3. Lähetään minion spämmimisellä, koska mä voin pelata sen ensi vuorolla ehkä mieluummin kuin Megasauri, mutta en mä tiedä, en mä saamassa sitä ikinä, joten se on toinen juttu. Se on toinen juttu kyllä. Mä olen kyllä myös ottamassa paljon lämää naamaan, niin et sekin on ongelma. Mut mä kyllä otan sen riskin. Mä otan sen riskin kyllä. Se on priisti, sillä ei ole kauheesti purstaamakia muuta kuin mindblasti. Joten mä uskallan laskea vähän sen varaan, mutta toki se vaan hiilaista. Kyllä mä se treidan kyllä. Mä voin spämmiä kaikessa rauhassa, koska en mä aio sitä kuitenkaan puukulla sen ennen pohtaa aina. Se on 5-3, ehkä se syö jotakin. Se on Fletchling. Joo, mä en oo ikin pelaamassa 4 kottia, mut kai se on mahdollistakin ensi vuorolla, jos ei ole. Jos mä saan backstabin, niin mä voin herättää Sarasin henki. Abomination. No se on vähän kivuliaampi. Ne ei oikeastaan, ne syy niin pahaan. Mä vaan otan puukon. Puukon kauhiiseen käteen, niin tai sit no okei, tää nyt menee siihen joka tapauksessa. Right. Attack! Oh god damn it. +1, +1. Sit se ei voi saada vielä peinata sitä. Ja tontti eteen, ja pesi! Okei. Totta kai se sai sen, mutta se ei ollut Holy Nova. Se ei ollut Holy Nova. Ainakaan se ei ollut Holy Nova. Coming at you. This Saturday. Siinä on kovaa kamaa. Siinä on Fletchlingin henkivaatiot. Ko. Right, no mä en kyllä tee paljon elämää, mutta toisessa mulla on Fletchling, joten se on jotakin. Ei paha! Ei paha. Assassinate on olemassa. Luotusagentit. Lava Burst. On nätti kyllä. On hyvin, hyvin, hyvin nätti. Jos Lotus onkin... Silloin hiili. Mutta mä voisin saada jotain lavapössin lisäksi. Kuten mitä esimerkiksi Sive. Ei, en. Mä käytin se jo huppista. Okei. Stormin champion. Ainakin se joutuu treidaamaan. Pelaa 10 mana minion, jolle tontti, joka ei ole jälkeen ving. Joo, käytä 7 mana johonkin. En mä sano well played, koska se voi paljastaa mun ikään suunnitelmani. Onko mulla silti lethali PTV? Mulla on 5! Mulla on 10! No okei, okay, well played. Well played. Ei misklikkejä. 10-1! 10-1! 10-1! Tästä tulee jäykyttävän pitkä, mutta tästä nauhoitteesta, mutta olkoot, mä lataan sen silti sinne. Mä en taas kirjata ulos, koska se tulee mun kanavalle. Tää on ihan jäykyttävän pitkä, tää on varmaan 3 tuntia pitkä, mutta 10-1! Ette voi naurulleni mitään. Pahoittelun. Pahoittelen. Jotakin erinomaista tapahtuu. Seinän läpi koputettiin vähän, että come on. Vastaan Nuther. Lumiare on hänen nimensä. Siitä se ruus, okei. Okay. Siinä voi käy hyvä tuuri, se on kuitenkin vähemmän kuin 3 manaa. Mitä nämä mäken? Niin kuin luotusagentit, Value. Luotusagentit. Se on se juttu.
Kato taas, mietä ihmisiä. Tän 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 tän. En tule ikinä tietämään. Pookie Monster Ride. En ole tekemässä mitään. Pohjattelin, että tein tän vastustajan vuorolla, mutta... Reporting for duty. En robotoi bisnekseen. Okei, volatile elemental ei ole itse asiassa niin paha. Koska sä palatin? Come on! Näytä mulle katsojat. Kyllä mä tiedän mikä on siellä, mutta onko siellä ketään muuta? Todistamassa tätä komeutta, joka on 10 voittoa areenassa. Jäi! Value. Hatsling, älä anna sille jätäkkiä. Saatte sille hetkiä, okei. Okay. Tohtori kolmonen. Kaksi voitoa yliomainen ajatuksi, mä tiedän. Tää ei olis ikinä tapahtunut Frostfestivalkuvaa. Terveellistä teillekin, Ville Rotoroa. Todennäköisesti missä sitten sen jakuttavan odotuksen. Kun yhteyttä ei saapunut. Katsotaan sinne sinne. Stealth? Stealth? Et pääse siitä eroon. Elementaali. Ja koinataan täältä vielä sitten assassini. Kyllä. Jos sieltä tulee joku peloton 5 droppi, niin voi toi voi päästä siitä eroon. Right. Reinforce! Joo, siis niinku meikäläisen jos on 7 voittoa, että saa se juttu. Demolisherrassa on aika ikä itseasiassa. Missä se saa? Eikö se pelaa sen aivan? Vermin Sensei! Kyllä kun tosta eroon, ettei se niin rahoittaa. Kyllä! Se on liian arvokas! Tohtori Koumonen liian arvokas tässä tilanteessa, että se voisi kuolla johonkin niin konsekreittiin. Right. Ketä mä haluan pelata ensin? Se ei halua antaa sitä Winfurya, se ongelma. Mä annan sille helaa. Tohtori kolmonen. Voitteko kuvitella, että silloin kun tämä kootti julkaistiin, niin mä olin silleen, että se on umpisoke kootti. Okei. Okay. Sille voi silti tulla jotakin. Nyt en vaan varaa, että mä ylispesialisoin siihen. Sieltä maasta. Blessing of Wisdom. Mut mä en tee sitä vielä. Justice is mine. Tää törkeetä, tää törkeetä. Mun täytyy keskittyä, mun täytyy keskittyä. Mä en voi mennä ainoastaan naama. Ei tietysti nykyisellä enää yksi attackki. Voi olla, mä aloin jopa treidaamaan. Koska mun täytyy päästä sen mä en voi antaa sen vaan tulla. Mun ei tarpeeksi lämää tässä kohtaan. Joo, tää voi silti päättyä rumasti. Tää voi silti päättyä rumasti. Noni, Pokrippri. Kannattaako mun sittenkään? Puukalla pää, ei pölkillä pää. Noin. Sit mietitään. Tossa on toi. Toi olis vähän liian hyvä siihen. En noita kohtia vielä, mutta toi ehkä nyt kannattaa sittenkin.
hakee antio. Hidastetaan sitä. Se on kuitenkin jäässä. Se on kuitenkin jäässä. Okei. Okay. Right. Right. Se pääsi siitä eroon viimein. Reporting for duty. This document looks legally binding. Silvermoon shall not fall. Mulla ei enää virtaa, se on osattu. Mä olin striimannut toi 2 tuntia 20 minuuttia. Voitte vaan antaa anteeksi, jos meikäläinen ei enää selosta niin paljon tässä, jos ei tule mitään kommentoitavaa. Joo, säästin ääntäni ja energiaa, niin se on rasattuna. Mä tarvitsen Vanishin. Mä tarvitsen Vanishin. Sillä aikaa tulee liikaa porukkaa ja mulla jää RF-efekti. Taitaa tulla turpaa. Voi olla, mä spesialisoin liikaa sillä Fleshlingin, mä en tiedä. Auii! Mulla on siive. Mun mielestä Stormin Champion. Vedetään Stormin Champion. Vai Master of Disguise tähän. En mä voi tästä. Mä heitän tän tykin ruoksi. Behold the might of Stormwind! Signed in blood. Siinä on kuitenkin kovaa kamaa pöydällä. Se joutuu ainakin treidaamaan niihin. Jos se joutuu huitamaan vain Cleaverille, jos haluaa molemmista roileisille jotain kovempaa. Mulla on luotusagentit ja steltti. Se on yksi juttu kans. Mä arvasin, että sillä jotain osaisi. Siis se on vain itsestäänselvyys, suoraan sanottuna. Se on päässyt näin pitkällä ja silloin paladin. Totta kai sillä jotain osaisi. I don't like this. Reporting for duty. Mä voin voittaa vielä. Mä voin voittaa vielä. En ehkä sitä jatku 2 vuoroa, mutta luotusagentit. Antakaa hyvä. Se voi olla kaikki mitä mä tarvitsen. Mä en osaa sanoa. Enter the shadow. Justice is mine. Se on kaikki mitä mä tarvitsen. Jos ei se hiilaa itseään tai tapa mua tällä vuorolla. Tai jos ei se pelaa taunttia. Ok. Ok. Mä en oo kuollu vielä. No te tiet. Ha, this guy's toast. Forward. Ei ole ohi vielä. Ei ole ohi vielä. Mulla on 100 strike. Forbidden healing. Okei, mulla on forbidden. Au. That hurts. Ei mitään mikä reagoi spelliin. Up.
otetaan riski, mä tarvitsen pelottavia taunteja. Mä tarvitsen assassinin. Hän tarvitsee kaksi tolemita merkitystä. Sä otat tätä kaksella mä voittaakseen. Not all PC. Mulla on vanis vielä. Vanish on pakko. Joo, Vanish on pakko. Go ahead. Bring me steel. Justice is mine. Heikolta näyttää, mutta se ei ole vielä ohi. Mä en tiedä, en mä usko, että mä pystyn tästä sen enempää nousemaan, mutta mä voin silti kokeilla. I ain't quitting till it's over. Mut mä en välttämättä päästä stuntista läpi. Well played. Mä teen seppukun. Joo. Right. Justice is mine. Well played. Dino sais. Dino sais. Right. Kymmenen voit... Mä en... Yksin... Niinku... Mä en aio ottaa mitään itkupotkuraivaria, jos mä en saa 11 voittoa. Muuten asia näin. Jos kaikki, mitä mä vaadin areenalta, on 3 voittoa, niin se, että mä saan tästä 10 voittoa, se ei muuta mitään. Se on silti se standardi, koska siinä kohtaa areena alkaa maksamaan itsensä. Oh. Come at me! Oh, killed! None can escape my fury. Mä etin kykeni kommunikoida, kyllä. Oho. Hail, friend. 2-3. 2-3. 2-3. 2-3. Aivan ensin traavi. Joo, se on jotakin, mitä mä en ehkä miettinyt niin syvällisesti silloin. Smashes olis mitään. Okei, mikä siinä? Ehkä se lyö sen tuota päin. Sä voi antaa tää Creeperille attackia, sä voi antaa Stonehill Defenderille attackia. Todennäköisesti kuitenkin tää Creeper. Tai sit mä voin hankkia tuu siitä eron tosta. Jaa. Pitäisikö vaan hankkia tuosta eron? En mä pysty. Heitetään... Tare Creeper. Stateest niinku on... Siellä on... 5 lämää. Ei, niin se on 4 lämää, sillä on 5 lämää. Joten se on oikeastaan... Odotan Stonehillfen, koska se saa attackia tosta, jos se ei vähältä ole niin meikityksellinen se. Joo, otetaan mieluummin 5. Se on kaatraavia. Se on kaatraavia. Vain 1. Mitä ihmettä sä ajattelet? Saitte jotain asioita, jotka voi johtaa sun... Se nostaa beastin, se voi nostaa... Murlokin, joita mulla on tasan 1 dekissä, mutta... Mä sain hyvän treinin, okei, okay. Hyvän treinin puolelleni. Kokeillaan. Let's try. Kokeillaanpas. Visos Fleshling nerfi 3-4 mana, ohoho. Voisiko se enää pelattava silloin? Se on se suora kysymys, koska jos sen saisi tauntin taakse, niin 4 mana Fleshlingi. Ei välttämättä olisi niin kamaa.
Se teki sen taas. Hello. Joo, mutta näin, tää on ensimmäinen 2,5 tunnin striimi, mikä ei ole. On mä vetänyt se pitkin striimi ennenkin, mutta siitä on pitkä aika. Right. Still alive. Voi olla, että mä joudun hakkaamaan ton fleshlingin tohon. Jos mä saan sillä helttiin. Mä mieluummin pidän port-kontrollin. This document looks legal and valid. Justice is mine. Right. Rokue vastaan Rokue. Moje vastaan Valira. Tule nähän oikse. Ensin on Blossoms. Kuraattori. The menagerie is for guests only. Signed in blood. Wait, what? Kokeillaan tuuriamme. Kokeillaan sitä. Toivottavasti sillä ei ole Fine of Nicea. Se on se, mikä mielessäni liikkuu. Ei Fine of Nicea. Fine of Nice sattuis. Fuck. Wait, this could be troublesome. Mulla on neljä manaa. Sitä tätä megasaa. Enter the shadows. Justice is mine. Tämä on riski. Do not touch. Mutta toisaalta hän on Rokue, jolla on 13 helaa ja mulla on paljon elämää pöydällä. Mulla on liitaa. Well,
Oho, ei tosta voi olla suolainen. Ei sit voi olla suolainen. Ei tietysti ottaa huomioon minkä tikin mulla oli. Nimenomaan. 11 voittoa. Mitä 12 voitossa edes voi olla? Mitä muuta voi pyytää? Vastaus ei mitään parempaa. Ennätys on rikki. Kyllä se lähellä oli. Mut ne Spike Ridged Steedit, ne oli liikaa. Assassinit olis ehkä auttanut, mutta toi Hallucination, siinä oli se voittoikkuna oikeastaan, mutta toi Devamain upea palkinto. En valita ollenkaan. Siinä on 285 kultaa ja kultainen selasinisjeet. Mikäs siinä? Mä muista kuulen jotain legendareista, mutta nevermind, niille ei merkitys. Ja melkein 3 tuntia kestää striimi, sekin jotakin. Jos mä haluan voittaa, niin sit mä otan ton. Se on saman questi, se on se juttu. Se on saman questi ja se on joka tapauksessa Dustia. Siinä on Dustia myös. Mutta joo, mä en ehkä sitä ihan heti Dustiksi muuta. Mutta nimenomaan. Niin kun... Tää on kuule nauhalla, se paras juttu tässä on. Mä tiedän. Juu, en saanut legendaria areenasta, joo ei kukaan välittää. Ei mulla edes ole virtaa enää niinku revetä sillä täysin. Se on silleen niinku, ei kaikki energia meni tohon, siihen jännittämiseen, siihen. Ja kaikki energia kyllä niinku, tää on niin zen musiikki kuin olleja voi. Siis se on niin zen. Koska siinä on niin hitosti nostalgiaa myöskin. Tästä mä vielä lopun. Ihan vai et saada se 3 tuntia täältä. Mä teen se itse. Tässä voi mennä hetki, kun tää video prosessoitu YouTubeen, mut hellöön näytösten katsoja, todistitte historiaa. Entinen ennätys oli 7. Kiitos Ahun, kiitos! Sun Frost-festivaalis on niin paljon parempi kuin Ragnarosin tulifestivaalis, se on niin paljon parempi.
Kyllä, ja kiitos sille tyypille, joka afkas. Se oli niinku suuri apu, se oli suuri apu. Se oli suuri apu. Morjens. Huomenna nähdään taas. Areenan merkeissä kyllä, mutta... Joo, ei ehkä noin hyvissä. Hän sanoo, ja saa 12 vuonna. No, joo. Morjens.